Tervetuloa taas uuden Edcast podcast jakson pariin. Täältä löytyy taas teidän rakas hostin Eetu Pesonen ja vieraana on no kukas muukaan kuin Ville Kankar, mutta Mennään siihen ihan kohta. Ennen kuin me mennään siihen, niin haluaisin tässä vaiheessa taas muistuttaa teitä kaikkia, että tämä podcasti löytyy kaikista kuuntelupalveluista, niin Spotifysta, Googlen sekä Applen podcasteista. Ja unohtamatta tietysti videoversiota jos haluaa kahta karvaturpaa tuijotella, niin sinne YouTuben puolelle kanavalle Ed Speaks. Ja tietysti, missä ikinä kulutattekaan tätä sisältöä, niin reagoikaa sen kanssa. Pistäkää seuraten, tykäten, kommentoiden. Se auttaa sitä mua tosi tosi paljon. Tänään me aloitetaan yksi projekti, mitä mä oon pitkään miettinyt. Mä olisin jopa ehkä perustanut tälle ihan oman jonkun minisarjan tai jopa podcastin, mutta mä ajattelin, että miksi tehdä kauhean vaikeata kaikesta, kun me voidaan ottaa se tähän meidän olemassa olevaan sarjaan mukaan. Nimittäin ruvetaan nostalgisoimaan, eli muistelemaan vanhoja. Pandemian alussa mulle tuli vastaan semmoinen uutisartikkeli, en tiedä miksi, mutta me naiset artikkeli tuli vastaan, missä kerrottiin, että nostalgisointi parantaa masennusta. Ja silloin mä päätin, että hei, aletaan tekemään nostalgisointiaiheisia videoita. Ja onkin tehnyt niitä tässä vuosien saatossa aika paljon. Se on vaan hauska palata muistelemaan vanhoja hyviä aikoja. Ja tänään ää, mulla on täällä mukana vieras muistelemassa niitä vanhoja hyviä aikoja. Ja meidän elämäntehtävänämme on piristää teitä kaikkia. Tervetuloa mukaan Ville Kankare puhumaan tänään meille tai meidän kanssamme peleistä, meidän lapsuutemme, nuoruutemme peleistä, oli ne pihapelit, lautapelit, tietokonepelit, kännykkäpelit, mitkä tahansa. Kyllä, kyllä, täällä näin. Filleri vierastaas taas <laughs> kerran kun ei kukaan vastaa mun viesteihin, <coughs> niin pitää aina ottaa Ville mukaan. Aika hyvin kuitenkin sanoit että että kaikki sua rakastaa niin kuin tolleen hostina, mutta silti et saanut ketään muuta tämän. mut <coughs> niin Ei, et sä voi he, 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 nyt heti niin kuin heittää mun. nyt heti junalle. Palataan tulee. sit maan pinnalle, kun näkään mennyt nämä ed, näytty näyttökerrat mennyt vähän hattuun noussut, niin pitää heti vähän antaa rehtiä. Ei, Re, siis kaikessa rehellisyydessä, syy siihen, miksi sä oot tässä myös on sen takia, koska kaikki koko ajan toivoa, että saisit vieraana. Ehkä meillä niin ku, soljuu semmoinen niin oikeasti hölmöin läppä ja, ja, ja niin ku, me pystytään puhumaan tyhjästäkin tuntikaupalla. Juu, se on niin ku, se, ehkä kyllä. se meidän niin ku, avainkortti, niin tämä on hyvä testata tätä, koska mä halusin tehdä näitä jaksoja myös ehkä muidenkin kanssa eri teemoilla. Esimerkiksi televisio televisio-ohjelmista tai sun muuta. Mutta tänään me puhutaan peleistä. Kyllä, mä oon innoissani. Mikä on sun... Niin kuin, nyt äkkiseltään ensimmäinen peli sun lapsuudesta, jos joku kysyy, sano joku peli. Sano joku peli. Oh, mä siis listasin näitä, sä käskit ottaa niin ylös, mutta siis... En mä tiedä, siis, mä pelaan niin nykypäivänäkin ihan sikana sellaisia Se pikseligrafika pelejä Ehkä ne rakkaimmat muistot on niin siellä, että jonkun kaverin kanssa pelataan samalla näppäimistöllä ja niin yhdellä koneella kooppina ja tällä eroa vaikka. Liero. Mä otinkin, että sanot sen Lieron, koska mm, sä puhut mm. siitä aina. Ja me Joo. ollaan myös pelattu sun kanavalle Joo, kerran Lieroa ja sä muutenkin vanhoja pelejä. Nyt tämä menee ihan täydellisesti siihen. Mutta jos me palataan niin ajassa taaksepäin siihen, kun me oltiin oikeasti aika natiaisia ja puhutaan pihapeleistä. Pelastatteko te pihapelejä esimerkiksi koulussa tai oliko teillä joku naapurusto? No tehän asuitte omakotitalossa vissiin. Mm, kyllä. Ei ollut ehkä naapurustoa. Mä oon asunut aina kerrostalo naapurustossa koko lapsuuteni, mutta mulla ei sieltä hirveästi ollut kavereita. Mulla oli koulussa jotka asu muualla. Mutta silti me oltiin niin kuin Aina sitten jälkeen leikkiä, leikkimään totta kai koulussakin. Mikä oli sun lapsuuden semmoinen pihaleikkien, pihapelien numero yksi, numero uuna? No, totta joo, noita pihapelejä just ei niin, niin paljon ehkä ollut, mutta tota, kyllä mä muistan, että koulussa siellä nyt niitä pelattiin vaikka kuinka paljon. Siellä oli siis, meillä oli aika niin hostile se meidän alaaste. Niin siis, teillä kun Siis, siellä nyt oli näitä pihapelejä, siis ne oli välillä semmoisia niinku todella fyysisiäkin. Aivan. Oli, oli tietkä, oli vuoren vallotusta. No totta kai, noi oli ja... meilläkin, mutta ne kiellettiin heti sitten, kun tuli ei, ekat lumet ja ekat lumikasat. Ei, meillä mitään Okei, <laughs> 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 okay. eli ei, teillä ei ollut kukaan vanhempi huolissaan Oi, soittanut kuule, sinne. Ei, me ei, ei, ei. Me kuule taisteltiin siellä se niinku... Aivan veriksi. Viimeiseen hengenvetoon asti. Hengenvetoon. Mä olin siinä oikeasti aika hyvä. Mä olin vähän Sä olit kaikista voimakkain. Niin, se so. on. Kato, kun ylipaino on ylivoimaa, niin <laughs> sillä <laughs> Siinä voittaa kaikki, kaikki noin, tota noin pihapelit. Meillä oli jopa semmoinenkin, sitten tämä oli tosi random. Tämä oli joku meidän oma keksimä, mutta siis siellä niinku koulun päädyssä, niin oli, mä en tiedä mikä sen nimi, sillä oli joku nimi sillä pelillä, mutta siis se meni käytännössä siten, että joku otti niin kuin reppuselkää jonkun tyypin, mm -hmm. niin kuin kaksi tyyppiä vaikka. Sillä, että toisella on, ää, tai niin kuin on kaksi niin kuin kantajaa ja sitten pari tyyppiä on niin kuin reppuselässä. Sitten siitä jotenkin taisteltiin, koitettiin saada vaan niin kuin toinen kum kumo. E eli joku oli ratsa ja J Joku ja... oli vähän niin semmoinen ratsu. Ja <laughs> sitten siellä reppuselässä oli joku tyyppi ja sitten ne niin kuin taisteltiin. Okay. Ja sitten oli, ää, mä en tiedä oliko teidän koulussa, mutta kasa. Ei ollut kyllä kasaa. vai onko se vaan semmoinen, nyt vaan joku oma nimi sille, että mennään kasaan? Kyllä, okay, se, on, se okay. oli siis aivan todella hazardia meininkiä. Mutta se hauska leikki? Se ei ollut kenenkään mielestä hauska, ainakaan sen, joka siellä al alimpana oli. Miten? Koska siis leikin idea oli se, että yksi yhden päälle vaan kaikki hyppää kasaksi. Ja pitääkö ne päästä sieltä pois vai? Ei joku tämmöinen. Se on vaan, vaan hauska, että kaikki menee läjään. Joo, siis, ja sit me niin kuin, legit oikeasti painittiin siellä välillä. <laughs> siis ihan niinku tämmöistä okay. fyysistä eh, melke. se on ollut vähän niin kuin, se varmasti vaihtelee totta kai. Joo. Mutta mu niinku oliko toi <coughs> tavallaan niin paha, että ehkä jotain kiusattiin, että tavallaan jos kiusattu, no joo. kiusattu turpaan noissa peleissä? No ei, siis ei siellä, niin kuin, ei siellä nyt lyöty ketään, niin. mutta se oli semmoista pain painimista oli välillä. Ja, ja niin just vuoren valotus, se oli siis ihan vielä hyvässä hengessä, mutta kyllä sekin aika semmoista. Niin kun, no joo, ei se kuulosta kovin. On siis se, se oikeasti, kun se on semmoinen jääkasa sinne pihalla ja sitten joku tulee sieltä, juoksee täysin sieltä ylhäältä ja sitten se vaan niin jotenkin töönää sen sieltä alas, niin kyllä siinä voi käydä pahasti. Mutta siis kyllä, niin kun, kyllä mä muistan, että olisit myöskin semmoista niin ihan peruskirkonrottaa ja, ja sitten. Ei, se oli muuten hyvä se tiedätkö, se ympyrä, ja sitten tota, tehtiin niitä tota, jokaiselle tavallaan sinun oma ympyrä, ja sitten siinä takana juostiin, ja tiputettiin se keppi siihen, ja sitten piti lähteä. Se oli joku kattila tai joku. Joo, nyt mä muistan, muistan hämärästi tuommoisen keppipudotuksen. Joo, Oliko joo. se vähän niin kuin... niinku, sulla... Joku vaivihkaa tiputtaa, joo, Ja sit, siis... kun sä huomaat sen, niin sit sun pitää olla tosi nopea sen kepin kanssa jotain. Joo, siis siinä oli ideana se, että tavallaan kaikki oli ympyrässä, niin tavallaan katso sinne ympyrän sisään. Mm. Sitten siellä niin ulko tavallaan reunalla kiertää joku, se sillä on keppi kädessä. Sitten se vaivihta, vaivihkaa koittaa tiputtaa sen jonkun taakse. Ja sitten sun pitää niin huomata se ja katsoa silleen. Ja tota, sitten sun pitää tavallaan... Mm, sit kun se on tiputtanut sen, niin sun pitää ottaa se keppi ja koittaa juosta se ympyrä siihen sun niin kun omalle paikalle nopeammin kuin se, joka sen tiputti kuulostaa ihan mahottomalta, jos joo, se ei. on aina se etu. Mutta joo, joo. joku tuommoinen, mulla on hämärä muistikuvia jostain tuommoisista keppijutuista. Se oli joku ihme kattila tai joku, joku sen nimi. Nyt en kyllä muista. Kukahan oikein on niinku vaan keksinyt, ja, tai siis en silleen, kun tiedä. mäkin yritän miettiä sitä, että kuka mulle vaan kesteli kirkon rottapelin. Oliko joo. se vain joku, joka oli jossain pelannut, ja miten se sitten, miten tuommoisetkin niinku menee niinku sukupolvelta toiselle? Onko se, kuka tuttaa ylöspäin jotain vanhempia siellä koulussa, jotka leikkii, vai miten se menee? Nythän nämä siis trendas kauheasti, kun oli se Squid Game. Siinä oli vähän oh, niin kuin näitä. Ta. Siinä oli, just siinä se, oli sit joo. taas niinku tää peili. Kyllä mm, se peili, peili on te. tuttu, joo. Se kyllä. on se eka peli siinä. Joo. Se oli aika, aika moista. Se, se on vähän tyylisen kyllä ehkä. Se, se, on, se vanhenee nopeasti. Joo. Se on niinku kuin periaatteessa yksi kierros ja sen jälkeen sille, joo, no joo, en mä tiedä. Ei siinä voi hirvesti. no, sa saat olla aika huono siinä, jos niinku kuin hävit tosi nopeesti. Mun mm, mielestä mm. ei se mm. kauhean, no, miksi mä nyt pan, analysoin sitä, että onko peili vaikeaa, mutta... Se oli, se oli aika tylsä leikki, mä oon ihan samaa mieltä. Mutta me pelattiin just sitä kirkkistä, eli kir- eli kirkkis, mutta silläkin on varmaan monta nimeä. Mutta ei meillä ollut mitään tuosta väkivaltaista. Meillä heti kun tuli ne ekat, <laughs> heti kun tuli ne ekat lumikasat sinne pihaan, niin kuin Aura oli tuonut, niin heti kun joku opettaja välituntivalvoja tajusi, että hei, tuohon pääsee päälle ja jotain tapahtuu, niin sitten se kiellettiin insta. Ah, yeah, ei heitellä porukkaa sieltä alas. Sitten siellä oli semmoinen yksi jäämäki, missä pääsi pois koulun pihalta alas niin se jäämäki, se oli bännis. Mutta sitten koulun jälkeen, kun kaikki oli omillaan, niin sitten voitiin tulla sinne laskemaan ja otettiin joku aleva muovikassi perutukselle ja sitten mentiin 6000 kilometriä tunnissa. Mutta meillä ei ollut tommosia, mutta siis kyllä ehkä, se vaihtelee varmasti on niin on ollut paljon. rankka lapsuus. Muisteletko niitä lämmöllä? Noi alaaste oli vähän perseestä, mutta, <laughs> mutta tota, oli siis, kyllä, noin, kyllä, noita ihan lämmölläkin muistelee noita juttuja. Mutta niin, Siis oli vähän sille jälkeenpäin mietitty, ne oli vähän niinku, ehkä rajutkin leikit siellä välillä pihalla. Tuliko koskaan mustana, mustan silmän kanssa himaan tai jotain? No ei. No Oliko siis se mulla, vaan se musta? mulla on tässä joku arpi jossain. Joo? Onko se, se siitä jostain? Se, se ei ole tullut mistään leikistä, se on kyllä tullut, mä joskus kaaduin suoraan semmoista puun oksaa päin. Aha. Että niinku on aika lähellä. Että et toki mennyt silmä. Silmäkin hmm. mennyt, mutta öö, niin, ei nyt siis ei nyt mitään siis oikeasti pahaa ole sattunut koulu leikeissä alastena. Ei, ei selvästi, sille. koska sitä ei kielletty ehkä. Tai niin, siis voisi kuvitella, siis että juu. siitä tulisi iso halo. Ja kyllä se niinku yleensä niinku ne painimatsitkin oli sille ihan hyvässä hengessä. Niin, kunhan vaan pyörittiin ja hala- mm. vähän niin kuin halailtiin, mutta maassa. Joo, kyllä siinä niinku koetettiin jotenkin toinen selättää, mutta ei, ei tuommoisia niinku nykypäivänä todellakaan ei, ei ne saa olla mitenkään fyysisiä, eli tai niin, siis niin. tolleen varsinkin, että vitsi painitaan. Sepä, sepä kun mä mietin, nykypäivän lapset elää niin erilaisen lapsuuden kuin me ei ole pelkästään tämmöisissä asioissa. Mm -hmm. Silloin mentiin välkälle, niin oli pakko mennä välkälle, ellei ole joku tosi mega kylmä, me ei välttämättä tarvinnut mennä, jos oli miinus 25. Joo, Sit sai saa siis... jäädä sisällä, mutta muuten ei, ei missään nimessä jääty sisällä, oli pakko mennä aina ulos. Joo, ja siis se, se kun me ollaan oltu alastella, niin ei meillä ole ollut puhelimia, me ollaan oikeasti leikitty siellä pihalla. Niin. Leikitty. tänä päivänä viitosluokkalaiset enää vaikka? Musta tuntuu, että siellä pistetään Snappiin MS, laitetaan Story jotain Akuuteen M densi ylähuuleen videota. Kauheeta siis. Oikeesti? Kauheita. Joo, joo. Nyt me kuulostetaan niin boomereilta, Mutta <laughs> mä olin muistaakseni vitosluokalla, kun mä sain mun ekan puhelimen. Joo, mä olin kanssa. Se oli Mut. 350i. Ja, mulla oli se 3330, eli 330, se vähän parempi. Ai missä ja ei tullut käytettyä, eli vaan oli tämä internetyhteys. Mä muistan, että siihenkin tarvii erityisluvan, että saa kantaa puhelit koulussa. Ai, jaa. Meillä, koska se oli muutenkin niin uutta. Siinä ehkä nyt varmaan muutenkin oli semmoinen vaihe, että hei, nämä rupeaa yleistyä kohti, että mitä pitäisi tehdä, niin vähän niin kuin erikoisluvalla, että vanhempiin piti saada yhteys tai jotain. Mutta ei sillä tehnyt mitään. Tai siis joo, siinä joo, voi ei. vähän pelata, mikä se oli Space space-juttua, sitä avaruuspeliä, missä mentiin raketin kanssa. Mä aina sanon ne Space Invaders, mutta se on eri Joo. peli. Space Impact. Ja sitten oli se Bounce-peli, muistatko se pallopeli? Muistan, Me... ja sitten oli mun mielestä se joku Summer Games tai Joo, se. Joo, noi oli sitten niillä Joo, jo. Jo. Niin tota, Ei, Mutta ei noit pelattu silloin välkällä. Joo. Sitä vähän näytettiin, että mulla on puhelin, mutta mitä sillä tekee, sä voit sattaa sen sun äitille tai iskelle tai jollekin kummishedälle ja Joo. That's it. Niin versus mitä nykyään. Joo, siis kyllä mä muistan, niin kuin, että jotkut mun kaverit sai niin kuin ennemmin puhelimen, ja se oli just se 330 i nokialainen. Ja siinä oli siis jos neikki, että sitä pelattiin. Mutta sitten just, jos se nyt ihan väärin muista, niin se 350 i Siinä oli siis värinä, että se i tarkoitti Joo. sitä. Niin Kai siitä on. oli semmoinen mustavalkoversiokin ehkä. Oh, voi olla, jos väärin muista. Mutta Mut. niillä tekstattiin Saldorait-paukku. Juu, juu, juu. Mut mä just mietin sitä, että mitä tänä päivänä joku vitosluokkalainen tosi treidaa kryptoja päivänä. Opeteltiin, oli vähän muuta siellä kauppaa. Koppailee niitä apinakuvia. Ei ole Pokemon-kortteja, vaan NFT-tä vedetään siellä. Hei, haluatko muuta tämmöisen? Mulla on apinan kuvia. Se on murtoluvut opeteltu ja sitten vähän Treenata nyt <tri> paljon kuin oman luokan opettajan ja vuosipalkkaa. En mä tiedä. <tri> mutta siis se on vaan niin älytöntä miettiä. Tämä on tämmöistä boober mutta se on vaan mielenkiintoista miettiä, miten erilainen niin lapsuus monilla on. Niin on. Ja sitähän puhutaan aina. Et etenkin, tämä nyt päädyttiin tähän puhumaan siitä, kun porukka on niin kuin tappelu, tappelu silloin tai silleen ja on ollut, vähän ehkä voinut painia ja muuta. Tänä päivänä tuommoinen ei vaan lennä. Mm -hmm. Niin miten tavallaan se, sekin on muuttunut se, että... Et, et, mi, miten ehkä herkillä ollaan tuommoisten asioiden kanssa? Joo. Eihän susta nyt mitään väkivaltaista hemmoa tullut, vaikka se silloin nyt ehkä jonkun ei, silmissä tämän päivän siis... mittapuulla on ollut tosi raakaa se teidän no, nahistelu. <tosi>... No joo, ehkä tämän siis mittapu... niinku, mm. joo se oli semmoista, niinku, kyllä siellä niinku, vähän otettiin miehestä mittaa ala-asteella, mutta yläasteella kaikki tämä niinku stoppasi. Siis meidän niinku, tota, sylvään yläaste on ihan kuuluissa siitä, että siellä on niinku todella tiukka kuri, etenkin kiusaamisen niinku suhteen, mikä on älyttömän hieno juttu. Sitä siis... ehkä silloin... Hemmetin Jonnena, niin kuin monet ehkä kapinoikin sitä, että ja, he on, niin on niin tiukka. He on niin tiukka meinintiä. Mutta nyt jälkeenpäin, niin mä olen jotenkin niin iloinen siitä, että siellä on oikeasti niin kuin ollut tiukka kuri. Voi, siis, to, voi olla, että todellisuus on jotain muuta, ja kyllähän siis kaikkea tämmöistä ikävääkin tapahtuu, oli se mikä tahansa koulu, mutta siellä kyllä niin kuin aika vakavasti mun mielestä otettiin noin siellä yläasteella korjattiin ne nuoret oikealle kaidalle tielle. No joo. No mä joo. nyt kauheesti maalaan tästä tästä pahaa asiaa, mutta joo siis se on jännä miten, tota, niin iso rooli on myös sillä, vaikka, että miten paljon vaikka rehtori haluaa hoitaa sitä asiaa. Joo, joo ja siis se meidän rehtori, niin se on ollut vaikka missä medioissa ja sitä on niin jopa ki kriti kritisoitu siitä, että on vähän niin kuin liiankin tiukka Aio. meininki ehkä. Oho. Mutta siis mä oon vaan ihan silleen fiiliksissä, että Hyvä vaan, pistetään ne jonnet kuriin, eikä mitään tuommoista... Luulot pois. Luulot pois, niin sanotusti. Lapsuuden kännykkäpelit, siis Best Never just noi, se Summer Games. Niitä pystyt yliin tilamaan jostain Boomista tai jostain vastaavasta. Sieltä lehden takasivulta sai, mä ainakin pystyin... Saiko tekst... pelejä? Sai mun mielestä tekstorilla jonkun linkin joka vei sitten vappi yhteydellä Joo, totta, sinne lataamaan sen. Ja niillä oli joku hassu tiedostomuoto, mä en muista sen nimeä. Mutta jossain vaiheessa, kun vähän tuli ikää ja oli jopa muistikortteja puhelimessa, mä muistan, mä latasin jostain Tietskarin kautta Oho. hirveän noita ton pelejä. Oho. Joo. Joo. siis kyllä mäkin, mä muistan, että just sille mun ekalle puhelimelle ei saanut noita pelejä mun mielestä ladattua. Olisikohan mun sitten seuraavassa puhelimessa ollut se vappi, koska mulla on myös niitä muistoja, että siellä niin kun yläasteella sitten välkällä vapista niitä niin kun ladattiin ja sitten myöskin vaihdettiin jonkun Bluetoothin avulla jotain vaikka biisejä Juu, tai lähdetty, ehkä, ehkä, tai jotain. Mun nuoruuteni ilmaiset tekstarit. Uh, oli. Se oli kyllä. Ei, äh, kuuntele loppu. Mun nuoruuteni, no mä olin itse asiassa jo lukiossa, mutta ei ollut vielä Whatsappia ja tämmöisiä. Mm. Sitten kun se tekstarisaldo-paketti oli nollissa, niin sitten lähetettiin Bluetoothilla muistiinpanoja, ne oli niinku tekstareita. Oho. se oli <laughs> mutta se toimi vain yhdessä luokassa, että jos oli joku tässä muualla, niin ei sille pystynyt lähettämään. Mutta tämmöinenkin mu muista unlokkaantui tässä nyt, kun puhuttiin. Mutta just noin Summer Games ja noin muut, niin mä en tiedä, miten niinku niinkin yksinkertaisten pelien kanssa sai itsensä viihdytettyä Kyllä. useamman tunnin. Joo, ja siis niistä, niillähän niin kuin kisailtiin just kavereiden kanssa siellä Välkällä. Niin siis, sitä pelattiin ihan tosissaan, että kuka oikeasti pääsee, saa niin uuden ennätyksen vaikka siihen jonkun tyypin puhelimeen. Mm. Ja sitten niin lainattiin myöskin toisen puhelinta, mitä tänä päivänä ei varmaan kukaan lainaa siis puhelinta. Ei. Ei, Koska siihen tulee joku siis ilmoitus. Jep, tahista. Joo, Joo, niin sitä tehtiin ja se oli kyllä, se oli siis joku Snake. Se on niin hyvä peli oikein. Niin yksinkertainen, on niin kaunista. Se oli sitä kaunista aikaa, kun oli vielä puhelimissakin fyysiset näppäimet. <laughs> Bounce-pallopeli, Never Forget. Se oikein laahas, se, se ei pysynyt se näyttö, se, se niinku tuli semmoista haamun jälkeen sen pallon perässä, se vaativimmissa kentissä, niin jos oli vähänkin kylmä, niin sit silloinkin ne näytöt vähän jääty mukana ulkona, kun pelas, niin se oli ihan kauheata, kun oli tosi pitkällä ja ajatteli, että nyt tekee haiskoreet ja kaikki meni ihan päin perästä. Mutta kyllähän ala-asteella tuli jo pelattua vaikka mitä, siis niin kuin ihan tietokoneella. Kyllä, mutta ennen kuin mennään tietokoneisiin, sun lapsuuden lautapelit, pelastatko te paljon teidän perheen kesken tai tuliko sun frendit kylää pelailee lautapelejä, koska mä muistan sen, miten mun paljon mä pelasin mun äitin kanssa lautapelejä ja se edelleen muistelee niitä siitäkin on 20 vuotta ja se toivoisi, että mä tulisin kotiin pelaamaan sen kanssa pelejä, okay. että se olisi yksi. Meillä Totta. se oli niin kuin iso, iso juttu se, että pelattiin paljon lautapelejä. Muun muassa Arvaa kuka? No joo, se, se nyt on ihan legendaarinen. Musta tuntuu, että silloin niin kuin ehkä omassa lapsuudessa ei tullut niin tai, niin tai tuntuu, että mulla itellä ei ehkä lautapelejä ollut niin paljon. Tuo oli ehkä niin kuin pari jotain. Oli Muuttuva labyrintti, sitten just joku perus Gimble, Afrikan tähti. Ja, ja sitten just toi Arvaa kuka? Eli ei ollut kovin montaa. Sitä mm -hmm. mä muistan, muistan kyllä, että jonkun kaverin luona ekaa kertaa pelas niin monopolia ehkä ala-asteella. Mutta niin lautapeleistä ei ole mitään semmoisia niin lapsuudesta välttämättä, mitään kovin ihmeellisiä muistoja, mutta on tällä niin aikuisia siellä niistä tosi paljon innostunut. Ja on, mulla on itse asiassa montakin semmoista peliä himassa, mitä mä haluaisin pelaa esimerkiksi semmoinen Terraforming Mars. Se on semmoinen, mä en tiedä, että varmaan edes jaksaisi pelata sitä. Se on niin, semmoinen monen tunnin projekti. Se on, se, joo, ja... se on niin kuin, ja siinä on niitä nappuloita ja sääntöjä niin ihan miljoonittain, mutta siis haluaisin niin kuin, pelata lautapelejä paljon enemmän. Se on tosi mukavaa puhua. Se no on kyllä kiva. Me ollaan porukalla muutama kerran vietetty täällä toimistollakin aikaa ja striimattu niitä, ja meillä on paljon pelejä, mitä pitäisi pelata. Meidän täytyisi ottaa siitä semmoinen, semmoinen traditio. Että olisi vaikka kerran kuussa semmoinen lautapeli-ilta tai kyllä. päivä. Niin, ja et. siis just tommosia, niin kun niissä joissain menee sitten oikeasti monta tuntia. Juu, älyttömän pitkään, joo. Et niitä mä haluaisin niinku, kokeilla. Me ollaan kerran pelattiin sitä riskiä, si siinä meni aika kauan. Se oli kuitenkin aika silleen helppo oppia, mutta, mutta, mutta on siinä niinku aina sitten, kun on tämmöinen peli, niin kauhea opettelu. Mä ostan meille se Jumanji-peliä pelataan täällä. Siis joo, me tuossa just yksi päivä oltiin Eetun kanssa verkkokaupassa, niin Jumanji, se on muuten niin hieno elokuva oikeasti se Siit, alkuperäinen. Joo, ja sitten lautapeli. Nii, siis se oli niin kuumottava. Niin oli. Ja se, se lautapeli itsessään, se, se, pelilauta oli ihan älyttömän hieno. Oli. Ja siitä on nyt tehty semmoinen täydellinen replika, jota voi myös pelata. Mä vähän putkailin. Sitä ah, pystyy, me... joo, pystyy pelaamaan. On Kyllä. nappulat, kortit, kaikki. Se maksaa aika paljon, se oli joku... 100, Sata melkein 150 joo. Oliko se niin paljon? Joo, mutta se on aika vähän sitten kuitenkin niin hieno tilanne. <laughs> no se oli, se, se lauta on hieno. Joo, se onkin. On sitä heitetty 150 euroa tyhmempiin. No ikäli. joo, totta. Mut ehkä, tota. ehkä, ehkä sitä joskus. Mutta mun lapsuuteni lautapelit ehdottomasti arvaa kuka. Sitten mulla oli semmoisia tosi niinku leikkisiä, niin kuin snap Trap, joka oli semmoinen hiiripeli, semmoinen hiireloukkupeli. Ah, joo. Oli hiireloukku-peli, siinähän tapahtui kaikkea. Se on vähän semmoinen niin ketjureaktiopeli. Tästä muistan, joo, mä muistan. Sitten oli semmoinen Snap Trap, missä piti hiirillä vetää se, niinku juusto pois hiireloukuista. Ja. Se oli tosi hauska. Se on vähän niin kuin se krokopeli, missä se kroko yllättää, tiedätkö, se tulee sua päin, kun se hammas. Se oli vähän sen tyylinen, että sä pelästyit siinä. Mulla oli tommosia tosi paljon, niinku, varmaan oli selattu joululehti, joululahjakuvastut läpi joo, ja siis katsottiin Niin tarkkaan läpi. Ja siis ihan niinku moneen kertaan. Siis sehän oli ihan parasta vaan selata niitä ja sitten sieltä ympyröitiin ne. Hyvin tarkkaan piti valita ja eipä sitä nyt todellakaan niinku kaikkia niistä saanut, mitä sinne niinku, joulupukin toivelistalle Mä oon miettinyt tässä niinku monena päivänä semmoista lelua mun lapsuudesta kuin Jackpack. Jackpack? Muistatko semmoista? y bak a y A-y-a-k-b-a-k. Joo. Onko se semmoinen äänilelu, missä pitää on. vetää niitä juttuja, siis seurata, tehdä jotain nopeasti, se ei nopeutuu? Siis, se, ei, ei, se Aa. oli siis semmoinen niin laite sun kädessä, siinä oli semmoinen kai, kaiutin. Joo, joo, jo, joo. Ja jo sitten jo. siinä oli muutama na nappula. Jo. Joo. joo, siis on varmasti, joo. Jo. joo. joo. Mua on muistunut siinä muistunut. oli jotain ihan kummallisia ääniä. Mä en muista, saiko siinä niin tyyliin äänitettyäkin jotain omaa ääntä, mutta se piti siis ihan kummallisia ääniä. Joo. Mä en tiedä, miksi se on pyörinyt mun mielessä tässä. Mä oon ehkä Mä muist... nähnyt jonkun tyylin TikTokin tai jotain. Tää on varmaan joku sellainen, koska siis mun alaasteen opettaja, joka tota, hän toi sellaisen meidän kouluun joskus niin näytille meidän luokalle. Mm -hmm. ja siinä piti niin kuin, se, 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 antoi niitä erilaisia jotain ääni, siinä oli hassuja ääniä, mm -hmm. ja sun piti seurata niitä. Et jokainen, siinä oli pari nappia, joku juttu, mitä pystyi vetää, ne päästi ne äänet. Sun tavallaan piti seurata niitä ääniä, kun se sanoit, vähän niin kuin muistipelinä. Mm, joo. Jos siellä oli vaikka kvaak, hau hau, röyhtäys, niin sit sun piti niinku kvaak, hau, hau röyhtäys. Sitten se nopeutus oli semmonen, Sitten siinä soi se semmoinen musiikki. Mä muistan tuommoisen. Siis... Siitä oli monta eri versioa, just tommonen, että pystyt itse puhumaan siihen. Mm. Ja ylipäätään tuommoiset lelut, missä pystyy nahoittamaan ääntä, se muutti sen. se oli epic. Joo. Mut mutta jo, joo, toi, toi Jack Buck, mä muistan sen, koska joo. se oli tosi värikäs ja erikoinen. Oli, oli, ja se oli, semmonen, semmoinen, mikä se ainakin kehuskeli sen mun opet, että tämä tuli Amerikasta, kun se toi sen omalle tyttärelle sen tuli jäsenä tai Joo, siis muistan kyllä, että oli sitten semmoisia niin just muistipelejä, missä niin ne valot meni. Joo muotoinen, vai olikohan se ympyrä, missä piti niitä, vähän niin kuin jossain speden peleissäkin oli joku tuommoinen. Joo, nopeuspelit, muistipelit. Kyllä sitä on saanut viihdytettyä itse halvalla, niin sanotusti. Mm -hmm. mm. Mä kysyin mun Instagramissa mun seuraajilta kaikki nostalgisia pelimuistoja, ja ylivoimainen voittaja sieltä oli ehdottomasti ää, toi Uuno. Uno on semmoinen, mikä on monilla niinku ihan lapsuudesta asti. Ja sitten mm. kaikilla vähän omat säännöt. Saako päättää erikoiskortti? Ja mekin ollaan jopa väännetty että aikuisella, niin että ollaan vajattu siinä Kai se on nyt äijä ja mimmit näin, että tämä menee näin. Sitten joko sille, että e, ei, mm -hmm. vaan se pitää saa laittaa tuota ja tuolle. Niin Siitä on väännetty selkeästi eniten uuno ja Uno ja Monopoly on varmaan kaksi missä kaikilla on omat niin säännöt on. omassa perheessä. Ja Unossahan nykyään, siellähän on tota, semmoisia kortteja, mihin pitäisi keksiä oma sääntö, vaikka että nosta kymmenen, tai nosta viisi tai jotain, tai että se voi olla joku semmoinen yhdistelmäkortti. Mä en ole ikinä sinne viittinyt mitään kirjoittaa, mutta siellä on nykyään tommosia, ja se niin kuuluu siihen. Voit, en, en kyllä. Voitko tehdä jonkun sellaisen, että tuot sen tänne ja pelataan, Yllätä, yllätetään muut sille, että siinä on nosta 20. Sitten se tulee jollekin matelle ja se on ihan tiltissä, lähtee siis, pöytälentoon. Siis mä oon nähnyt joskus semmoisia hauskoja niin kuin meemejä tosta, kun joku on kirjoittanut siihen jonkun oikeasti tosi pahan tehtävän, siis sille, että soita sun eksälle ja, tai nosta 20. Sitten Toi siinä, on julmaa. Sitten sit on ne se, kuva, se meemikuva, kun sulla on se koko käsitään ihan saakelisti niitä uunokortteja. ei. ei älä, meidän pitäisi pelaa sitä just tommosella ihan hazardella. Joo. Siit, siitä tulee vaan vihaseksi. Niin, tulee. Niin Moni on semmoinen, mistä tuli vihaseksi. Mä en muistan, muista, mä tulin vihaseksi. Mä oon niin tosi huono häviä ja joo. Lapsella. Joo, siis mullakin on niitä frendejä. Just joku monopoli on ehkä pahinko. sitä, sitä ei niin kuin loppuun asti oikeastaan pelattu koskaan, vaan sitten jossain vaiheessa se lauta lensi jonnekin tai joku lähti vihaisena joo, pois. Jollain, jolla oli eniten rahaa, no nyt varmaan voitit sitten ja ei se edes tuntunut miltään, se voittaisiin, vaikka se, se kaikki oli ihan ne. menettänyt. Okei, okay. lapsuuden ensimmäiset PC- tai konsolipelit tai mitkä? Mä aloitan. Mun ensimmäinen konsoli tai ylipäätään videopeli, minkä mä oikeasti omistin itse, oli Game Boy Color Advanced. Okay. Tai Game Boy Advanced, kun mä en muista, mitä se pitää sanoa. Mut mä ostin sen, kun mä olin äh, ollut silloin lapsena niissä TV-mainoksissa. Ja ah. Mä sain palkan siitä Sitten mä sain oh. käyttää sen johonkin, niin mä Game Boy Advancedin ja se oli se Game Boy Colorista tavallaan se seuraava semmoinen mä muistan, joo, joo, Mä muistan, mun kaverilla oli se ja siinä mä kokeilin joskus Tony Hawkia pelaa. Mun eka peli siihen oli Donkey Kong Country, joka oli tosi hyvä ja sitten ostin Harry Potterin siihen kakkosen vissiin ja sitten oli totta kai Tony Hawk. Mutta mitään Pokemoneja mä en ikinä pelannut, mutta mä lainailin välillä niitä kortteja mun kaverilta ja Never Forget, kun lainasin joltain ala kaverilta sellaisen. Ja sitten <coughs> Mä en tajunnut, että aloitin uuden pelin ja se oli jätetty sen läpi, kun sinne tallentuu sinne Moi. Sitten se oli vähän vianen. Ihan kauhean mä olin silleen, oh, juttu. uusi peli. Sitten mä pelasin sitä savea joku kaksi tuntia. Kaikki se sen työ meni hukkaan sen väkein, että mä vähän mä otin starterissa. pahinta, otin mitä starterissa, kun Charmanderia kävin pörisemässä jossain pusikossa ja vastaan. Ja käytä. Ah. Niin moni tyyppi triggeräytyi tuota, niin yeah, Lapset on tyhmiä. Mä olin niin tyhmä Oikeesti niin mä en mä mitään. Ja. Mut se oli mun ihan ensimmäinen semmonen. Se tuntuu erityiseltä, kun sen sai itse ostaa. Se mm -hmm. on tosi kallis laitos. Mikä sun ensimmäinen? Oliko tietokone, joku vanha konsoli? Siis tota, Mun ihan ensimmäinen konsoli oli periaatteessa vasta Wii. Okay. Mulla ei ollut mitään Pleikka ykköstä, ei Pleikka kakkosta, niitä, tai Xboxia. Niitä kävin kavereilla pelaamassa, mutta mul tuntuu, että meillä niinku aina kotona on ollut kuitenkin tietokone. Ja sillä on pelattu. Ja itse asiassa Commodore 64 myöskin. Mun niinku isällä oli semmoinen jäänyt. Niin silläkin on pelannut. Siinähän pelit oli siis, siis niinku kasetilla. Siis, mikä se on? Kasetti. Vähän semmoinen VHS. kasetti kasetilla niin, siis. Joo, semmoinen nauhan, joo. Ja se, se, se niinku peli käynnistettiin jotenkin silleen, että se niinku se yhdistettiin Commodore-telkkariin, sitten sä kirjoitit sinne semmoisen koodin, joku runa tai jotain. Ja siis niissä oli kauheat ohjeet niissä niinku pelien paketeissa, että miten se peli ylipäätään käynnistetään. Se ei ollut mikään silleen, että painat vain yhtä mm. nappia, mm. vaan sun piti et, et eka jonkun komento kirjoittaa, sitten sä painat jossain vaiheessa niin kuin play siitä semmoisesta nauhurista, missä se alkoi se niin magneettinauha siellä Joo. kasetin sisällä pyöriä ja sitten se jotenkin sillä tavalla latasi sen peliin. Ja sillä oli niin kuin pari jotain joystickia ja sitten niitä rämpytettiin niin edestakaisin kuin joku Summer Olympics. Jotain niin tommosia yksinkertaisia pelejä sille oli. Mutta aina on ollut niin tietokone niin ihan lapsesta asti. Ja sillä on paljon pelattu. Muun muassa niin kun, täällä on mun siskoni jotain pelejä. Mä otin kauhean määrän niin kun, fyysistä mediaa tänne niin kun näytille. Mä oon jossain vaiheessa nämä pelastanut niin mun tota, noin kotoa. Täällä on esimerkiksi mun siskoni Supaplex-peli. Supaplex? Mikä on Supaplex? Se on vähän niin kuin sellainen Tokmanni Pac-Man okei, okay, joo. Se joo. on vähän niin kuin Pac-Man. Siinä menee semmoinen Mut pyöreä. Ei ostettu sitä ja lisenssiä, se, tehtiin semmoinen se, vähän oma. Joo, se on semmoisessa niin maailmassa Pac-Man. Sä Ake. syöt siellä jotain virtapiireitä tai Oho, Lambor, tommoinen autopeli. Space Cadet, pöytä, yksi disk, yksi. Pitikin olla monta diskiä noissa osassa. Jet <laughs> Back. Tää oli huikea peli. Starcon. Elikkä siis mä oon pelannut näitä, eli korpulla. Mä en ole ikinä eläessäni pelannut korpulta Etkä. mitään. En. Mä siis tota, näille meni muistaakseni, jos nyt ihan väärin muista, näille meni joku kolme megatavua. Joo. Mieti, ei edes yhtä biisiä tänä päivänä. Ei, juu ei, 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 ei. Ja, siis, ja, se on kokonainen peli. Juu, täällä on kokonainen peli, ainakin osa, osa näistä on ihan kokonaan. Jokut pelit saattoi olla useammalla tämmöisellä. Ja sitten se oli vähän säätöä niin asentaa se tai jotenkin pelata sitä ylipäätään. Ja sitten tota, muistan, että mä oon esimerkiksi Lieroon käynyt mun äitin koneella lataamassa, koska siellä oli netti. Mun mm. vaikka omalla koneella ei ollut nettiä, vaan piti mennä sinne kesken, tota, noin, ennen kuin äiti oli tullut vielä töistä, niin mentiin sinne vähän salaa lataa. Puhelin se Kuuluu se just, just sieltä modemista ja sitten näille. Sinne ei montaa asetta siihen lieroon mahtunut tälle <laughs> hemmetin tämä nyt on. Sitten oli myös lerpuja, Ne oli vielä isompia. Öö, niitäkin oli jossain vaiheessa meidän koneessa, mutta aika vähän. Öö, mutta näitä mä olen siis oikeasti käyttänyt aika paljonkin. Sitten sen jälkeen tuli sitten tietty cd ja niin kuin poltettavat cd -t. Ja se oikeastaan, miten mä niin kuin tietokoneelle on saanut pelejä, niin ne on ollut joko, niin kuin sä oot ihan ostanut sen pelin, tai sit nää oli kova juttu. Täällä on mulla mikrobitti huvia ja hyötyromppu 98. <laughs> en mä muista, meillä oli yksi tommonen, ja, ja siellä oli kaikenlaista niin ohjelmistoa myös. Kyllä, täällä on Huvi ja hyöty. Mm. Huvi oli pelejä, hyöty oli niitä ohjelmia. Kaikki on yhdessä tiivissä paketissa. Kyllä, 700 megatavua mahtuu CDlle. Ja tota, näitä siis, Inkludes includes Microsoft Explorer. Wow. sekin piti asentaa sitä levyltä se Exploreri. Joo. Tämä on Microbitin tilaajilleen lahjoittama lisäetu, joka sisältää erilaisia huvia hyötyohjelmia. Ja näitä tuli, niin kun, tämä oli kova juttu, näitä tuli tyyli joka vuosi, tuli aina mm. semmoinen spessunumero. Ja näitä me niin kun, äh, sit meidän koulun kirjastosta, näihin oli kova jono. Ja tota, Näitä lainattiin, onkohan tämäkin joku lainattu, tuossa on joku 33 numero, mä en tiedä mikä. Ei kai se vaan on kirjastosta jäänyt. <laughs> Sori vaan, en tiedä, tuossa on joku numero kyllä, että mä en tiedä miksi mä olen löytänyt tämän jostain kotoa. Ja tota, näitä aina siis just kirjastosta lainattiin, sitten mentiin äkkiä kotiin, sitten koluttiin ne kaikki niin kuin läpi. Ja näitä tuli joka vuosi ja näitä aina sitten asennettiin kaikki mahdolliset hyvät pelit sinne omalle tietokoneelle. Mutta jummi, että oli ennen hyviä tavallaan tommosia, niin kun etuja noissa lehtitilauksissa. Kun tänä päivänä ja viimeiset 10-15 vuotta se on ollut se saatana sääasema, minkä sä se langaton sääasema, jos sä tilat tieteen kolme numeroa. Ei kukaan tee semmoisen yhtään mitään. Tai sitten sieltä tulee joku, joku powerbankki, niin semmoista niin kuin halvinta niin krääsää. Mutta ennen oli asiat paremmin siinä mielessä, tuli just tommosia. Ja mä muistan, kun oli myös pleikkari-demolevyjä, Ne oli tosi merkittäviä oh, meille joo, pleikkarityypeille, kyllä, koska kyllä. sieltä sai esimakuun niistä parhaista peleistä, mitä, tai ylipäätään uusista peleistä. Mutta monille ainoat kokemukset saattoi olla Crash Bandicootista tai Spyrosta tai Croc-pelistä tai jostain vaan ainoastaan niiden demojen kautta, koska ne ei ikinä saanut niitä pelejä, mutta ne, ne harjasi ne demot läpi. Kyllä, siis mulla on, mä hyvin pystyn samaistumaan tuohon, koska nuo levyt oli mulle näitä komputerilevyjä. Aa, ah, mitä siellä, näekö Age of Empiresin tuolla? Kyllä, ah. kyllä näitä ihan oikein, tota, mulle tuli niin hyvä mieli, kun mä näitä luin täältä, että mitä täällä on. Siis me, meille tuli komputterilehti, mä en tiedä, tuliko se joka kuukausi tyyli. ja melkein aina sieltä tuli joku tämmöinen komputteri, CD. Jumalan kautta. Tämä on 2005 näköjään. Ei, joo, meille ei tommosin, meillä ei tommosia, tosi harvoin tuli mistään tommosia. Meillä tää tuli niinku ihan tilauksena meillä. Ja nämä, nämä oli niin, kuin niin kova juttu mun nuoruudessa. Ja täällä oli aina niin muutama ohjelma ja sitten muutamia pelejä. Ne oli nimenomaan demoja. Täällä on Counter-Strike 2D. Uh -uh. Empire Art 2 demo. Öö, sitten täällä on Oho. Oh. Mikä versio? Mä näin Firefoxikin oli siellä Joo, listossa. Firefox 1.0.3. <laughs> Missäköhän me nykyään mennään? Tuon kun asentaisit koneelle, niin vitsi, että joku virusturva olisi mitä saakelia sä teet. Hei. Siis sun, sun, kone olisi täynnä viruksia. Sun pitää kokeilla asentaa noin. Joo, siis ois. sen takia näitä mulla täällä onkin itse asiassa, näitä niin kuin mun vanhoja jotain cd koska mä ajattelin, että näitä olisi joskus hauska tutkia. Mulla on siis näitä cd kotona ihan super paljon, jossain porukoilla. Ja sitten täällä on näköjään joku Enter CD-rom 2004. Windows-taustakuva, upea avaruuskuva työpöydällisiin. Ei niitä haettu netistä silloin. Ei ollut kaikille nettiä. Ei ollut. Niin silloin ne saatiin ja asennettiin ne kaikki kuvat ja muut hienot näytönsäästäjät jopa noilta levyiltä. toikin lukee, että se oli 2004 vuodelta. Eli wow, Adobe Reader. Brain Hotel. Sikkan Internet peri. Explorer 6. Asenna uusi selain tietokoneellisiin. Mietit, että se selain päivitys tuli tuommoisen lehden niin kuin rompun mukana. Joo. Ja mietin, nyt, nyt ehkä selviää myös se, että mistä tavalla, kuka rahoitti nuo levyt. Se on varmaan ollut silloin semi aika kallistakin antaa tuommoisia pois. Joo. Niin se on varmaan just ollut, joku, että Microsoft on saattanut maksaa sitten, että hei, jos te levitätte tätä Totta. uutta Internet Exploreria niin sillä tavalla kattaa ne kulut. En mä tiedä, nyt tuli vaan mieleen, voisiko olla. Joo, siis olisi kyllä mielenkiintoista kuulla, että jos joku siellä on ollut näissä niin kuin jossain kotimikrolla tai jollain muulla tämmöisellä vastaavalla lehdellä töissä, että niin kuin miten tämä homma on, tai niin kuin miten ne on vaikka valittu sinne ne mm. niin kuin ohjelmat. Ja varmasti on kyllä ollut paljon tota, että on tavallaan, niin kuin se kehittäjä saattanut vaikka maksaa siitä, että joku niin kun... koska nämä on aina ollut semmoisia demoja tai jotain semmoisia mm. freeware, shareware mm. versioita niistä. Ja ne demot oli tosi merkittäviä oli. siinä, siis että niitähän... sä sait niinku sen kokemuksen siitä, että mitä on tulossa vaikka jostain pelistä, se oli niin siinä vaiheessa tehtiin jo se ostopäätös, mä tuun ostamaan tämän pelin siitä, tää tulee. Joo, siis sitähän se oli niinku paljon, että ää, näitä pelejä, siis oli aina, siis niitä demojakin hakattiin satoja kertoja läpi. Ei välttämättä niin kuin koskaan ostanut sitä niin oikeita peliä. Sitten niin kuin tavallaan me saatiin tieto siitä, että mikä peli on vaikka hyvä. Eihän me niin kuin, mä en muista, koska meille tuli tavallaan laajakaista. Se oli se kova juttu, koska sitten tavallaan puhelinlinjoja pitkin ei varsinaisesti voinut ikuisesti vaan selailla. Ei, se oli hirveän kallista, oli. hidasta. Oli, oli. Ja mä muistan sen, että meille se tuli, kun mä olin kutosella. Eli minkä sikäsiä me oltiin silloin, kun me oltiin kutosella. Me ollaan molemmat ykkösiä, niin mm. me oltiin kutosella ehkä 2003. Mm. Valehtelin, en varmaan hirveästi valehtele, joku tommonen. Juh. Ja mä odotin sitä itse eniten, koska mä olin semmonen nettisurffailija siitä, niin sitten pääsi habboon rajattomasti. Habbo Hotel oli aivan uskomattoman hidas ladata, puhelin sillä modeemiyhteydellä. Ja silloin meille tuli se, mä muistan sitä, sitä, se oli niin ainoa syy, miksi mä melkein halusin siihen niin kuin laajakaistan. Okei. Okay. että mä pääsin käymään Habbo hotellissa. Joo, mulla oli se just, että äh, mä muistan, että meidän niin kaverilla, kaverilla, oli toi just laajakaista tota, ennen meitä. Ja olikohan se nyt sitten seiskaluokalla, kun on itsekin saanut sit kotiin vihdoin laajakaistan. Ja kaverilla se oli jo ennen. Ja siis Mähän oli siellä aina niin yöltä ja mä siis toivoin joku joulu, siis joululahjaksi, olikohan se 128 megatavun muistitikun. Mm, se oli niin mm, iso, mm. se oli valtava muistitikku siihen aikaan. Sinne ja mahtui muutama levy no musiikkia. ei, ei no tavallaan jo MP3, niin. ja, mutta se oli niin, kuin niin näppärä, koska sitten taas näitä, kun mullahan on täällä näitä poltettuja levyjäkin vaikka kuinka paljon. Tässä, tää on niin kuin hyvin, hyvin mä oon näitä merkannut, kun tässä on, että vähän sen sitä ja vähän sen tätä. <coughs> sitten täällä on Top Secret. Mitä Mitäs sit? täällä lukee? Something 1. <tos> <tos> Sulla on ollut varmaan oma niin arkistointisysteemi. Oho, tuossa lukee myös shit. <coughs> Se oli niin oma arkistointisysteemi, se löytyi joku päivä Kyllä, joku joo, siis reissu joskus... takasivulta se, että something yksi sisälsi something muun muassa. Ei mulla ollut mitään, Mä voin vannoa, että mulla ei ollut mitään niin kuin, järkeä näissä. näissä. oli aina just joku top secret ja Mutta se oli vaan cooli ehkä sitten. Se oli Näin cooli. Piti... He he ja hyviä. Ja. Jotain on pakko olla tussilla tähän kirjoittaa, että tunnistaa nämä cd toisista. Sun pitää Näin, hei tekevät. läpi. Niin pitää, Sulta, niin pitää. Ville tekee, Ville lupaa nyt. Mä, Mä lupaan niinku, Ville puolesta Mulla on täällä vaikka kuinka paljon näitä siis, ja siis näitähän niinku oikeasti. omat Vol 3. Siellä on biisejä. Täällä on biisejä. Mulla itse asiassa on, kato Vol 3, en uskalla edes pistää. Täällä oli myös jossain, jossain edessä luki, ää, tossa on näköjään mun ja mun kaverin kouluun viemät, biisit, mutta täällä on myös Villen biisit. <laughs> Villen biisit. Nää pitäis kuunnella, pitäis laittaa tähän sun introksi joku näistä. Siellä on, mä veikkaan, että siellä, en tiedä mitä sä oot kuunnellut tohon aikaan, miten vanha sä oot Siis nää on mun oma tekemiä biisit. Ai niin, joo, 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 okei, okay. eli ne on niinku esi, esi koko, koko group biisejä silloin kun on harjoiteltu sitä artistielämää. Joo, ei siis, se mun biisin tekeminen oli siis sitä, että muropaketista, kun sai myöskin cd niin sieltä tuli semmoinen EJ-ohjelma, jossa oli valmiita sampleja, ja niitä vaan niin kuin liimattiin peräkana ja sitten tehtiin huikeita biisejä. Täällä on esimerkiksi mun ja mun kaveri, me nelosluokalla vietiin, kun me ei haluttu laulaa, mm. me tehtiin tietokoneella biisit sinne niin kuin niin, se hyväksyttiin. Ja okay. sitten, tota, soitettiin netti, on varmaan ihan jäätävää, semmoista eurobassjytää. <laughs> Kun no hyvä. Se Kun on siis hyvä. aivan jäätävää, siis niitä basso, basso tavallaan sampleja laitettiin sinne monta päällekkäin, koska sen oli siistiä. Mulla oli täällä myös joku ö, mahtava bi, tota noin, semmonen, tota, laitankohan mä se tänne? Eh. mutta se oli kuitenkin bassboom cd <laughs> Eli ne on semmoisia oikeasti hyviä Joo, siis ne autotuneja. Joo, niin ne oli, ne oli niin siis legit kunnon musaa. Joo. Ja niin, siis nämä tosiaan, nämä niinku oli sitten jossain vaiheessa. Eli poltettiin CD-levyjä. Ja tänne niin kaverilta niinku asennettiin jotkut pelit, ja näin niitä jaettiin sitten kaverille. Koska pelithän vaati sen CDn. Että CD on tavallaan siellä tietokoneen sisällä. Mm. Joo, silloin ei ehkä ollut noita levykuvaohjelmia, eli mm. tänä päivänä jopa Windows 10 tunnistaa sen, että sulla on iso file, ja se osaa mountata sen sinne, vaikka se on vaan semmoinen niin virtuaalinen levykuva. Siis tuntuu niin hurjalta että, niin kuin jutella näistä sille jollekin, joka ei niin kuin <laughs> niin. tavallaan ole koskaan ehkä käyttänyt CD-levyä CD mm. ja sitä pelannut cd levyltä yep. Että siis... Oikeasti niin se peli vaati sen CDn siellä tietokoneen sisällä, että niin, se toimii. Juu. Toki se nyt on siis pleikkarilla ja näillä nyt on silleen vielä mm. olemassa. Mutta tietokoneella se tuntuu vähän utopistiselta niin. että kun et sä tänä päivänä edes, kun sä kokoat koneen, niin sä et ei. osta siihen levyasemaan, optista ei. levyasemaa. Kaikki ei, ei. tulee tiimistä, Originista, Epic Gamesista, niin kuin peleistä. Joka niin kuin netistä vaan lataa. Netistä vaan lataa. Mun ensimmäiset PC-peli jutut, Little B. Little le Little, little, bus. little bus. <laughs> En tiedä, mitä tuolla Mun ensimmäiset PC-pelikokeilut oli just näitä lastenpelejä. Masa Mainio, ää, alkupolkupelit. Oli niitä alkupolku ekaluokka Siinä oli Jänö Jussin siinä kannessa. Ja sit siinä oli, niinku, ne oli vähän, niinku opiskelupelejä. Niitä oli myös meidän koulussa. Niinku. Pelattiin. Ja näihin mulla liittyy semmoinen ihana muisto, että mentiin kirjastoon lainaamaan Joo. Olen itse vartunut Vantaalla, Länsi-Vantaalla ja käytiin aina kirjastossa lainaamassa. Siellä oli tosi hyvä valikoima niitä. Ja sitten Masa mainio, me lainattiin moneen kertaan, että sitten pystyttiin pelaamaan uudestaan sitä autorakennuspeliä, mistä en ymmärtänyt silloin hölköisen peläystä. Reino Roina toi pihan täyteen rommuja niistä rakennettiin kuin hienoa ja sitten haluttiin tulostaa se, mutta ei, äiti sanoi, että ei nyt tulosta tämmöinen mustetta. Mutta ne oli mun ensimmäiset, mun eka semmoinen tietokonepeli, minkä mä omistin, oli Galilei koiran seikkailu. Galilei koira oli semmoinen tosi vanha televisiosarja. Suomalaisten tekemä mun käsittääkseni, siinä on semmoinen Galilei koira, jonka pää oli kuin peruna ja silmät oli ilmassa. Muistatko Jaa, muistan, sellaisen? Kyllä, joo, muistan. Ga Galileista oli tehty peli ja se oli, kaikki oli semmoisia klikkailupelejä piti vähän muistaa ja niin kuin, ehkä toistaa. Ja sitten oli totta kai aikuri, ja muut, mitä tosi moni mun seuraajista muistelee lämmöllä. Ja sitten oli paljon niinku klikkailupelejä, mutta ne, niin ne oli, banger silloin, silloin, aikoinaan. Ne ei vaatinut koneelta paljon ja niitä tuli. Ja sitten totta kai, unohtamatta niitä muropakettipelejä. Joo, siis tää vitsin Toni Tiikeri. Kelloks siis, joo, pelaa Mä kisteriä, pelasin sitä pelikanavalla. kyllä mäkin olin sitä pelannut. Ja Sieltähän tuli vaikka mitä ihme pelejä. Ja niinku just tuli niinku siistejä ohjelmia myöskin. EJ, millä mä tein sitten omia biisejä. Mä muistan sen, kun toi oli mun mielestä jossain V tos muroissa. Jo, joku semmoinen sininen muropaketti. Se on joku muro, mitä ei enää ole. Se Joo. oli suklaamuro, mutta se oli semmoinen täht, tähtitaivaan sininen semmoinen se mm -hmm, paketti. Jo. Ja siinä tuli toi EJ. Joo. Koska mäkin on saanut sen, että mä en koskaan osannut käyttää sitä. Tai mä ehkä Joo. annoisin poistaa ja se hävisi. Mutta mä muistan, että tommoinen muro, mitä ei enää saa. Forbidden snack, se oli joku vanha mutta noin muropaketipelit, silloinkin annettiin niin loistavia pelejä niiden kanssa. Ja kaikki mm. just kaupan päällisenä. Ja sitten tietysti Bionicle Legoja. Oliko sulla oh, ikinä sellaisia? Joo. Niistä tuli semmoisia pieniä CD-levyjä. Semmoisia minejä, joo, mitkä totta, menee. Totta. Koska CD-levy, kun se aukeaa se luukku, niin siinä keskellä on semmoinen pieni kuoppa. Ja niin se meni siihen ja se pyöri siinä. Se oli tosi muistan. jotenkin mullistavaa. Bionicle levy. Joo, joo, niinpä olikin. Joo, totta. Osa noista, ei, mulla ei montaa semmoista pientä cd mm. ollut, mutta muista, että niitä sai jostain välillä. Joo. Mitenhän paljon niihin mahtuu? Sekin on semmoinen, ei niitä ole näkynyt. Mä veikkaan, että jos tämä periaatteessa on 700 megatavua, niin se on varmaan menee aika silleen niin kuin puolet tai 200 300. Sinne meni varmaan aika vähän, mä veikkaan, koska, se, se oli se keskiosa vie aika paljon tilaa. Tässähän reikä. on niin kuin niin totta toi reikäkin. Men... niin kuin läpinäkyvää näkyvää muovia. Joo, joo. Joo ei niihin, mä muistan niissä Bionicle jutuissa oli jotain pientä klikkailuja ja jotain videoita. Joo. Se oli epikkaa tosi semmosia 320 p ei edes sitä laatua olevia videoita, semmoisia mm -hmm. kunnon pikseli. Ne oli yli jotain flash videota vielä silloin. Joo. Niin, niin ne, oli, nä, bio, näin bio, muun... -nikle oli kyllä kova bionicle. Niin nekin on hävinnyt. Voisi kuvitella, että niille olisi kysyntää vielä, koska niin. edelleen Legot ne, ne on taas nostanut vähän päätään. Ja Voi semmoiset... olla, että ne on jollain mulla nimellä. Ei. Mä oon yrittänyt vähän katsoa. Aja. Ihan mielenkiinnosta, mutta ei, ihan ei, ei I like Legos, mä en voi silleen mitään, ne on hauskoja. ne Technic Legot on just niitä semmoisia vähän vaikeampia Legoja, niin sitten ne Bionic Legot oli niinku niistä osista, mutta nuorille kuuleille teineille, niin. tai niinku murkkuikäisille lapsille. Joo, joo, joo. Ne oli, ne oli sick. Oli, oli, siis ne oli totta, totta. Ski Free, muistatko sellaista laskettelupeliä? Joo, mä sen, sen tänne tota noin Sä ihan... Sä oot listannut sen joo, nansin. joo. joo. Mä en tiedä, onko se jossain vielä, varmasti joku on ripannut johonkin nettiin, että sitä voisi pelata selaimessa, mutta se oli todella kova, aivan päätömä, pelkäsi sitä mörköä, se näytti no se oli huonosti piirretty, semmoinen harmaa pallo, mikä tuli sieltä niiden tikkujalkojen kanssa, se Juu, oli tosi jännittävä. Siis miten se, sekin pelotti niin paljon, kun niin. se tuli a, aivan yhtäkkiä. <klippi> Juu, se tuli aivan out of nowhere. Kauhean kuumotus yep, yep. siitä. Yep. Mulle, niinku, yksi... mulle niinku ehkä samoihin aikoihin oli just toi Liero, sitten oli Moles. Wings. Me ollaan näitä pelattu just sillä mun videolla. Sitten oli Elastomania. Oli Elastomaniastahan gen... tuli uusi versio Steamiin. ne teki sen niinku uusiksi. Se voi ostaa Steamista, se on niinku uusi versio siitä. Aha. Se on käytännössä remasteri. Joo, se pitää kyllä. Sun pitää hankkia se ja pelata. Joo. Se on ihan mahoton peli, mä, mä en mä, ymmärrä sitä yhtään. Me pelattiin sitä siis videolla. Sitten täällä on tämmöisiä kuin porrasturvat, rekkaturvat. Ne, nekin oli jostain mikrobittisedeltä. tämmöiseltä mikrobitti-CDltä. Siis semmoinen joku suomalainen hölmöpeli sitten, no se Keen, Commander Keen. Joo, sen mä muistan nimeltä, mutta en ole varmaan pelannut. Sitten mulle tosi tärkeä peli, se tuli 2003 tai 2002 mikrobitti cd oli Soldat. Se oli semmoinen sivustapäin pelattava tavallaan semmoinen sotapeli. Sitä me pelattiin ihan lanissa mun himassa. En tiedä, josta, jossain vaiheessa niin kuin, saatiin kotiin toinen tietokone, ja mä olin just ehkä alaasteen kutosella, vitosella, niin silloin just tuli tämä soldatti, niin mun huoneessa olikin sitten yhtäkkiä kaksi tietokonetta, jonka, jonka väliin laitettiin se jo. LAN-kaapeli. Lan kyllä Noi. se nettijohto pistettiin tavallaan ni suoraan niiden kahden tietokoneen väliin, ja silloin pystyi pelaamaan niin kun lanissa. Se on niin oikea tästä lanitusta. Joo, ei tämän päivän lanittiin mitään Juu, mistään. Ei, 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 ei. ei, ollut nettiä niin laneilla, kun pelattiin niin kuin paikallisesti. Joo, ja silloin niin kuin just soldattiin, pelattiin ja sitten myöskin ihan cs niitä botteja vastaan. Ja, niin kuin, ja, ehkä jotain muita semmoisia outoja tavallaan Half-Life-modeja. Oli semmoinen kuin, mikä se oli, joku gun, gun Man tai joku. Si siis, se oli joku ihan outo, siis siinä pystyi semmoisella karhuhahmolla pelaaja. ja okay. siis Se sun ukko oli sen karhu. <laughs> Okei. Okay. Ja sitten pelattiin itse asiassa tuossa niin just Lanissa myöskin niinkun Guage 3 areenaa. Mm, Guage 3 sen muistan, pelasi itse yläasteella Joo. sitä. Siis Guaget, ihan kaikki niitä mä oon pelannut. Doom 1, 2, Wolfenstein 3D, siis Joo. näitä FPS, ja jos nyt tässä lu luettelee Duke Nukem 3D, oli jännä, kun siinä pystyi käymään strippilua alas. Joo, <Juu>, ja kiroileen. <tri> Joo, ja... Se oli rankka, kun se puhui oli Joo, se oli niin kuin... Sellaisia one-liner-tyylisiä juttuja. Uh, ihan ju kyllä murrosika alkoi silloin, kun Duke Nukemia pelasi. Ja Turok, se oli semmoinen dinosauruspeli, Half-Life, Mä siis muutama muutaman videon tuossa just ennen tätä podcastia, missä niin kun listattiin näitä kuuluisimpia. Niin kun moni niistä saattaa unohtua, ja sitten kun sä mm -hmm. näet ne, niin sun mm -hmm. tulee semmoinen, ahaa, toi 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 toi, että ei edes muista sitä kaikkea. Mut niin kun, nyt jos me niin mennään tähän, kaikki nämä ihanat pelit, Joo. miettii sitä, että Minkälaisia muistoja, kun tavallaan mulla on esimerkiksi monista hajuista semmoinen, jos tiedät, että se menee vaikka mummolaan, niin siellä on tietty haju, niin sulla tulee, a sä assosioit se johonkin muistoihin, tulee ehkä kivoja. Ja siis jos sä käytössä muualle, sä haistat semmoisen vähän tutun tuoksun tai hajun, niin sä sille, hei, mulla tulee ihan mieleen mummola, niin mulla tulee näistä peleistä tosi paljon semmoisia niinku flashbackkejä okay. tietyistä hetkistä. En mä tiedä miksi, mutta yleensä niihin just liittyy se, että ja esimerkiksi semmoinen peli kuin Tony Hawk's Pro Skater 3, joka oli mulle tosi rakas, oli mun ensimmäinen PlayStation 2 peli, ja sitä tuli pelattua tosi paljon. Ja mä muistan, aina kun mä mietin sitä peliä, niin mä muistan se, kun me tullaan koulusta kotiin, oli yksi tai kaksi kaveria mukana, ja mennä meille, ja sitten mitä syödään välipalaksi ja pelataan, ja sitten otettiin veetuspaketti siihen, ja syötiin niitä oh. veetusmureja vaan Mulla tulee Tova. ihan täysin semmoinen elämä, mä jotenkin elän sen hetken uudestaan, kun me pelataan ja ohjaan vaan vaihtaa pelaajaa, ja kuin siistiä on vaan pelata sitä peliä ja syödä vähän kuivia vetosmuroja. Mulla tulee jostain niin peleistä tämmöisiä niin lämpimiä ja jotenkin semmoisia, silloin kaikki oli niin huoletonta. Sitten semmoinen peli kuin Metal Gear Solid, joka klassikko pelisarja. Mm, plekkari kakkoselle tuli se, niin mun parhaalla kaverilla silloin oli se. Ja mä muistan siitä aina sen, että kesäloma oli. Sitten kesälomalle mm. alkoi, meidän vanhemmat vielä kesälomilla, niin sitten me saatiin olla vähän niin kuin keskenämme. Niin me sitten pelattiin kaikki päivät MGS -sää. ja Snake oli se tyyppi siinä. Ja sitten sen kanssa mentiin siellä laivassa ja uusi ammuttiin porukkaa ja tuli ne huutomerkit. Mä vaan muistan tämmöisiä muutamia juttuja. Mä vaan muistan sen, kun aurinko paistoi ulkona ja oli sairaan siisti, kun oli kesäloma. Ei mennä Tulee hyvä ja sitten sai vaan pelata mgs pystyn, ja mulla on ah. aivan täysin vastaavia muistoja. Mun, mun niinku, kavereilla oli just noita konsel, konsoleita ja just Metal Gear Solidia oli jotain Syphon filteriä, mitä näitä oli kaikkea. Ihan hulluja niinku pleikkapelejä. Ja niitä sitten, siis just tommosia Niinku flashbackkeja itelläkin tulee, että ollaan jossain kaveri yläkerrassa, siellä on se pleikkari pistetty sinne pystyyn. Se on tietyllä tavalla siellä. Sä muistat sen koko Setupin, sen telkkarin, joka oli telkkari lähes mm, poikkeuksilta näihin aikoihin. Ja se, se oli vaan jotenkin niin epik. Ja sitten just niinku itellä ehkä niin kuin vielä se oli niin, niin uskomattoman siistiä, että pysty pelaamaan kahdella tietokoneella, just siinä Lanissa, koska niin tosi harvalla niin Mon ehkä oli edes niin kahta tietokonetta ylipäätään. Niin siis me oltiin aina niin mun luona ja sitten pistettiin niin servut pystyyn. Se oli jotenkin, piti jotenkin todella manuaalisesti vielä niin saada se multiplayeri käyntiin. Se piti mennä sinne jonnekin netti kortin asetuksiin pistää sinne manuaalisesti se IP-osoite. Ja hackermäninä siellä. Joo, avataan portit. Ja, ja sitten ja. ja, sitten toinen oli kaksi. Kaikki tuommoinen niinku, tava, tavallaan tapahtuu jotain uutta semmoista, mikä niinku tavallaan ehkä... Sanotaan näin, että sä oot tottunut pelaa yksi, mutta sitten yhtäkkiä pysty pelaamaan lanissa. Kaikki pienet niin upgradeit siihen kokemukseen, niin ne tuntuu niin elämään suuremmilta. Että wow, että tekniikka pystyy tähän, tiekkä. Joo, Vähän niin kuin se, että mä muistan edelleen sen, kun mä joskus mietin, että katsoin mun puhelin, että pääsisipä tällä internettiin, kun mä olin koukussa siihen, että kotona päästi irkalleria ja muuta. Mä aina mietin, että tuleekohan joku päivä niin, että puhelimella pääsee ihan mille vaan nettisivulle. No pääseekö? Aika nopeasti rupes pääsemään ja tänä päivänä se on arke. Niin tuommoisia niin aha, wow, uu, siistejä niin teknologisia harppauksia tapahtuu niin paljon meidän nuoruudessa. Siis tää on niin kuin Tämä on jotenkin aivan hullua siis miettiä, että eihän tästä nyt ole siis oikeasti kauan. Ei, ei, Siis näistä kaikista, ei siitä ole kauaa. Siitä on no 20 vuotta, on Mutta se sille silleen paljon. Mutta mittapuulla mietit sitä. Niin, tai Miten vaikka 15 on... vuotta niin kuin jostain, että oikeasti mennään kauppaan ja ostetaan niin kuin tämmöisiä... Kartunkisia bokseja, missä Kyllä. On sisällä se levy. Joo, ja niitä oli monta, monta niitä levyjä. Joo, ja ne oli ihan järkyttävän koko siinä bokseissa. Täällä on neljä, neljä tähän yhteen peliin, koska tämä oli niin iso. Ja tämä oli niin hieno, tässä oli niin hienot grafiikat tässä Stupid Invaders-pelissä. Ne oli tämmösiä ne hiukkut pelit. Sellaisia isoja bokseja. Nää on no, aika hienoja. Joo, mun Galilei oli tommosissa boksissa. Joo, joo, mullakin mullaan. oli näitä useampia. Ja, tota, Se oli hullua, että ne oli niin isoja sitten ne pelit, kun ne oli vielä eri CD-llä. Niitä asennettiin. Ky no jotenkin noista ei halua ikinä päästä irti, tuommoisista. Siis ylipäätään myöskin se, että mentiin siis pelikauppaan. Joo, se on Kela, aika antiikkinen niinku, käsite. On, ja oli ihan hurjasti. Meidänkin niinku Sastamalassa oli mun mielestä parikin eri pelikauppaa. Ja sitten niitä sieltä vähän alaikäisenä ko käytiin kokeilemassa ostamassa jotain hulluja pelejä. Kyllä niitä sai sieltä. Kyllä niitä sai sai, sai. Sai. Se oli bisnestä. Se, se oli bisnestä. bisnestä, juu, juu. Se oli 359 markkaa, kun maksoi yksi peli. 350 paljon. Mun on... mielestä oli 350, muistan jotenkin sille, että about sen verran maksoi joku. Se on niin kuin ehkä joku 50-60 Niin, aika hyvin ne sitten kääntyi kuitenkin, kun tuli mm -hmm. eurot, kun tuntui ehkä puheet että kaikki kallistui niin paljon, mutta oli ne kyllä. Oli ne kyllä, kyllä ne oli kalliita, siis Joo. oli varmasti niin kuin halvemmallakin ja siis tosi niin kuin siisti oli joskus, mä ostin semmoisen ihan hullun niin kuin kokoelman pelejä. Ne oli kaikki jotain, se oli punainen värinen se boksi, siinä oli, niin kuin, siinä oli Theme Park World, sitten mm, siellä oli parkourio. Dungeon Keeper ja vitsi vaikka mitä, ihan sikahulluja pelejä. Siinä oli niin kuin, se oli niin kuin varmaan yksi mun parhaimmista päivistä. Kun, siis siinä oli niin monta hyvää peliä, siis Yhdessä kokonaista paketissa. peliä ja se, se maksoi niin semiin vähän. Ja mm. Se oli oikeasti iso tavallaan, siis joku näin iso semmoinen paketti, mikä oli täynnä niitä CD-tä. Ja sitten mä niitä sieltä asentelin ja koko ja... ja siis Se oli, se oli ihan parasta. Sä tuommoista tunnetta ei tule ikinä saavuttamaan, kun ostat jonkun bundlen, steamista. Humble bundlen, niin humble bundlen, missä on kymmeniä pelejä. Ja sä maksat niistä joku kaksi euroa, koska Juve. se menee tekeväisyyteen. Sä saat kymmenittäin Steam-koodeja. Mutta se ei tunnu millään asteella samalta kuin tuommoinen, niin. että sä sait fyysisiä ei kopioita hirveän määrässä, niin. vaan näitsen, sä näitsen, että niitä on paljon. Kun siihen liittyy se, että sä niinku oikeasti pyöräilit sinne pelikauppaan. Juu, sä, se, koko sä se on se matka sinne. Se on se matka sinne. Sä menit sinne, sä hypistelit niitä todella, näitä tämmöisiä isoja tota, noin bokseja siellä. Tai ei, on saattanut olla tämmöisiä pieniäkin jossain vaiheessa. Mutta se, että sä ensin suunnittelit, ensin sen rahat piti saada mm, kasaan. Joo, sekin. Sitten se sit piti laskea päässä tarkkaisia kaupassa, mm. saanko minä tämän. Mutta onko mä niin, jotain muuta tällä? Se on niin iso päätös myöskin, kun lapsena ei ole kuitenkaan omaa rahaa välttämättä hirveästi. Eh, eh. Niin sitä niin ke kerättiin vähän jonka puolelta ja se oli just nimenomaan ehkä käteistä. Sä oot jotain tehnyt jotain pihahommia tai... Synttärilahden -rahoja, rahoja ja, ja juu Joo, kyllä. Kaikki sä niin säästit ja sitten poljit sinne ja oli se päivä, kun sä pääsit vihdoin ostamaan jonkun uuden pelin. Se oli, oo uh, tulee niin jotenkin lämmin olla kyllä masennus parantuu tässä. Mä välillä ihan vaan mietin, koska niihin just liittyy noita hauskoja muistoja. Ja olisi niin kiva, kun voisi vaan matkustaa ajasta taaksepäin, vaikka kärpäisenä kattoon katsoa sitä tilannetta ja vaan niinku imee sitä sisäänsä sitä fiilistä, mikä silloin oli. Joku innostuneisuus sen uuden pelin parissa. Tai kun on, tulee vaan just sellaisia Mennään Antilaan. Antila on ihan crazy. Oh, vihti, se top top Täynnä oli Saakeli. Siellä oli ihan mieletön valikoima. PK-seudulla niin oli niin PK semmoinen kuin Free Record Shop, missä oli semmoinen peukalo. Me näytti ihan ABC-peukulta, mikä ABC-myymälöissä niin on nykyään. Ja sielläkin oli musiikkia tosi paljon. Ja sitten oli pelejä. Ja se oli niin hienoa niin vaan oli. katsella siellä niitä. Mulla tulee tosta niinku mieleen ehkä enemmän just ajat, koska No, Sastamalla. Siellä ei paljon top 10-anttiloita ollut, missä se paras valikoima on. Ja ei myöskään tavallaan sittareista, koska nykyään niissäkin on Ihan tosi hyvä paljon niin dvd ja pelejä. Ja siis kaikkea niin kuin saa. Silloin meidän nuoruudessa sieltä sai ruokaa. Ei mitään tuommoista niin ehkä elektroniikkaa. Juu, niin vaatteita sai vaan sitten. Niin ja ehkä, ja ehkä, joo, siis pientä. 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 Joo, ei se ollut silloin lapselle kuulipaikka sittari. Juu. Nykyään se on aika paljon kuulipi. Niin mulla tavallaan se... Oli jo siis jota, joku tämmöinen info kautta pelikauppa, niin kuin, mutta siellä oli aika pieni se valikoima kuitenkin. Mutta sitten kato jossain vaiheessa tuli niin DVD-t, naavia cd tänne mahtui 700 megaa, sitten tuli dvd ja siellä niin DVD-illä oli pelejä. Eikö se ollut? Oli. Joo, joo. Niin sinne mahtui 4,7 gigaa. Ja niitä lähdettiin sitten niin kuin, junalla. Sastamalasta otettiin juna Tampereelle sinne tota noin, on tilaan nimenomaan. Se, se, on, mä muistan vieläkin, kun mä siellä kävin monta kertaa. Oliko se Koskarissa se aattila, Ei se ollut. On... Se oli siinä tota, niin, niin mm. tavallaan se Finkin on lähellä. Siinä joo. tavallaan vieressä oli Mä ehkä, joo, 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 muistan. Ja siellä siis ne oikeasti ne rivit, kun siellä oli kaikkea niitä konsoleita ja siellä, ja siis mä ostin sieltä kaikkea elektroniikkaakin ja ai saamari, siellä oli niin hieno se valikoima. Sä oikeasti hypistelit niitä fyysisiä pelejä siellä. Sitten, sitten ne oli just semmoisia tavallaan DVD-kansissa olevia, ne pelitkin oli Joo. Ne ei ollut enää tämmöisissä isoissa pahvilootissa siinä vaiheessa. Ah, oh, vitsi, mitä muista. Tuommoiset levykautelut tuli mulle tuttu just Pleikkari kakkosessa, Nehän mm. oli DVD-levyllä. Ja niissäkin sekin jossain vaiheessa mentiin siihen, että oli kaksi levyä. Muistan erityisen hyvin semmoisen peli kuin Lord of the Rings. Siinä oli mun mielestä kaksi levyä. Two Tower-peli. Se oli aika jännittävä. Ja itse asiassa joku mun seuraaja kertoi, että oli itse muistaa sen jotenkin, että oli pelannut sitä <coughs> oman siis veljensä kanssa tai jotain. Ja pari muutakin oli muistanut sen. Ää, mitäs kännykkäpelit nyt sitten nykyään? Nykyään niinku, me puhuttiin jo noista vanhoista kännykkäpeleistä, mutta me, me, muistatko se niinku, siinä vaiheessa, kun alkoi puhelimiin tulemaan jo internetyhteydessä, siis muutakin kuin vappi, niin minkälaisia pelejä tuli App Store, et sun muu. Minkälaisia muistoja sulla on sieltä? Mä aletaan olla jo melkein nykyään. Mä muistan semmoisia kuin Templar Run, se oli semmoinen Endless Runneri. Ja sitten oli Subway Surfer, sekin tuli jossain vaiheessa pelattu, Se oli semmoinen Endless Runneri. Angry Birds totta kai, se oli kova. Ja Fruit Ninja. No joo, siis no, ihan on tommosia niin kuin jo kosketusnäyttöpelejä. Niin siis. on, niistä mä vähän niinku siihen eraan mä nyt tulen. Joo, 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 kun mä siis silloin kun mä olin armeijassa, niin mullahan oli niin kun... Sä olit se Nokia Lumia etkö ollut? Mulla, joo, mulla oli Nokia Lumia, mutta sitä ennen oli semmoinen joku Nokian semmoinen tota, musiikki, music. musiikkipuhelin, missä oli jo periaatteessa aika iso näyttö, mutta olisikohan siinä... Sitten mulla itse asiassa vaihtui siinä puhelin myöskin semmoiseen joku LG, missä slaidattiin se näppi sieltä cool. kuitenkin. Ja Mut, niin, sen, sen puhelimen jälkeen, siinä oli kaksi näyttöä siinä puhelimessa, niin sitten tuli se semmoinen no, Nokia musi, musiikkipuhelin, sitten tuli Nokia Lumia 800. Eli sun, sä et pelaa mitään, kun ei niille ollut mitään. No, Ainakaan Lumia ei ollut hirveästi. Joo. mulla niinku tavallaan sitten ehkä tuommoinen kunnon Android-puhelin, olisikohan se ollut sitten joku Samsungi. Joo. En tiedä. Okei. Okay. Minä Mä muistan vaan sen, kun itse just pelasin noita pelejä. Silloin oli joku iPhone tai joku Android-puhelin. Se oli niin hienoa, kun sit miettii vaan silloinkin sitä, että tähänkin on aika nopeasti harpattu. Mm. Että niin kuin näin hyvin toimii. No nyt jos katsoisi taaksepäin, niin nehän olisi ihan kämäsen näköisiä puhelimella ne pelit. Mutta siitä eteenpäin, niin puhelimille on tullut triljoona peliä, ja koko ajan puhutaan siitä, että pelaaminen on tulevaisuus. Mutta musta tuntuu, että se ei ole se tulevaisuus. Se tulee olemaan aina semmoinen kasuaali gamer section, eli pelataan Candy Crushia ja tommosia. Vaikka mäkin tykkään pelata kodia puhelimella. Se on oikeasti ainoa, missä mä pelaan kodia, on puhelimella mökillä. Joo. Ei ole mitään hauskempaa huussissa, kun <laughs> huussissa istuu ja pelata kodia. Mutta sekin näyttää niin älyttömän hienolta. Mutta äh, tavallaan se, se niin kuin, ei, ei, se ollut bisnes siinä yhdessä niin vaiheessa. Se, siinä niin kuin, silloin kun just mä muistan tavallaan nämä niin kuin vaiheet, missä elämän tilanteessa mä oon ollut. Niin mun mielestä siinä oli vähän sellainen suvantovaihe, että kun alkoi tulee vähän niin kuin etittiin sitä niin kuin puhelimen mallia. Mm. Siinä, oli, kun, siinä oli niin monenlaista semmoista erilaista puhelinta, joissa oli vaikka kaksi näyttöä. Mulla oli semmoinen puhelin, että siinä oli niin kuin Kosketusnäyttö siinä alhaalla ja sitten norminäyttö ja siis kaikkia tämmöistä ihan kummallista, niin musta tuntuu, että niiden tavallaan puhelimien ne omat pelit oli aina vähän silleen niin ja näin, mm. mutta sitten kun tuli just nämä tämmöiset, että on pelkkä kosketusnäyttö, semmoiset puhelimet, niin niihin sitten oikeasti alkoi saamaan niitä pelejä ja siitä vasta tavallaan tämä mobiilipelien niin nousu on vasta alkanut. En tiedä. Toi Tavallaan puhelimetkin on kehittynyt niin nopeasti ja, oh. ja, ja, ja no, tietysti me ollaan oltu siinä murrosvaiheessa, kun ne on yleistynyt niin kuin älypuhelimet ja muut. Joo. Hauska nähdä 10-15 vuoden päästä, että minkälaisia oletuksia monilla, jotka kasvaa tämmöisen niin kosketusnäyttöpuhelimen kanssa ja pelaa käytännössä tietokonetasoisia pelejä. Mm. Niistä ne odottaa, että, tai mitä ne odottaa, että konsolit pystyy tarjoamaan tai tietokoneet pystyy tarjoamaan, kun ne niin, on jo käytännössä tietokonetasoisia pelejä ja parempiakin, mitä muun muassa meidän nuoruudessa oli. Joo, I. ja siis se, se just, että tavallaan niitä meidän nuoruuden pelejä, vaikka nyt Vice City San Andreas, niin sitten ne yhtäkkiä saikin puhelimelle sen mm. koko pelin. Joo. Se on niin kuin aivan järjeltäntä. <tuh> me me, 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 me ehkä jopa lataamaan tai asentamaan parilta eri levyiltä aikoinaan. Nyt ne on puhelimessa. Joo. Y yksi tommone, ja sä lataat se hetkessä. Niin, niin. Siis, siis on ihan missä vaan. Mä odotat bussia vaan. ja mulla on tylsää, mä lataan yhden täyden videopelin se, että mä niinku haluaisin sulta pelin meidän nuoruudessa, oli se, että sulla pitää ensinnäkin olla se niinku semmoinen polttava CD-asema, sitten sinne poltetaan se, siinä menee ihan kauan, sitten niinku se ei välttämättä toimi. Joo, se ei onnistu, ja... kun se Nero Burning, Nero burning Tool se, kaatuu joo. kesken kaiken, se vaatii tietokoneelta niin paljon. Joo, joo. niin siis nyt vaan niinku kaikki palaa ladataan ihan tuossa niinku sekunnissa vaan. Se on aivan niinku hullua. Mutta sekin on... Näetkö sen, tämä, tämä nyt menee väkisin tällaiseksi, että ne no, on nykyään kaikki on huonommin, mutta siis kun on liikaa pelejä tarjolla. Se lataat yhden pelin, sä kokeilet sitä, että tämä vaikuttaa aika kiva, että sit se pelialusta, vaikka nyt Steam, joka on yleisimmin käytössä, niin saattaa suostella sulle sen tyylisiä lisää. Joo. Sitten sä oot silleen, hei, toi voisi olla kiva, että sä ostat tai lataat sen. Ja sitten se toinen jää varjo, kun ennen se oli silleen, että no, nyt käytettiin ne vikat markat siihen johonkin tietskaripeliin, ja sitten sitä hakattiin se 400 tuntia. Puolen vuoden päästä saatiin uusi peli. Kyllähän siis niin kuin tavallaan se oma keskittymiskyky jonkun uuden pelin suhteen on varmasti huono, huonontunut tosi paljon. Se, että kuinka kauan sä oikeasti jaksat sitä yhtä peliä pelata, niin se on kyllä varmasti pienentynyt itselläkin. Ja se, että niin se on jotenkin aika iso kynnys myöskin aloittaa joku peli. Että mm. onko tämä nyt semmonen, ja jaksanko mä pelata tätä loppuun asti ja kun on niin hitosti kaikkea tekemistä ja pelaamista ja, ja pelejä. Mullakin on tiimissä varmaan 200-300 peliä. Ja niin kuin siellä on myöskin paljon just noita, että on ostanut joku bundlen ja siis semmoisia todella monta sellaista peliä, mitä mä en ole koskaan edes aukassut tai asentanut tai pelannut. Niitä on vaikea, ei, kun ei nää, jaksa nähdä sitä vaivaa että avaa sen kauppasivu, niin että näkee mikä tämä peli on, kun sä näet vaan sen nimen, se ei vaikuta houkuttelevaa, niin no ei, mantaa olla, en varmaan asena, vaikka se voisi olla ihan niin hidden game. Joo, ja siis toki niin nyt on vähän nihkeitä myöskin se, että tavallaan pelien kehitys on silleen, että monet niistä peleistä, mitkä saattaa sinua niin kuin kiinnostua, mistä sä vähän niin kuin innostuisit, niin ne on early access-pelejä. Sä maksat keskeneräisestä tuotteesta, ja Joo. joka ehkä valmistuu, jos. Mä oon pari, pari kertaa ostanut semmoisen ja jotkut on tosi hyvässä vaiheessa. Mutta sitten se niinku tekeminen loppuu sitten kesken. Sit siinä niin, tavallaan se sun innostus laantuu sit siinä vaiheessa, kun se peli olisi oikeasti niinku ihan super kiva pelattava. Joo, siinä vaiheessa kun se on valmis, niin sä oot jo pelaa, se käytännössä aloittaa ehkä jopa alusta sen pelin. Ja sitten sä mietit, että en mä jaksa enää uudestaan, kun mä käytiin jo siihen early access vaiheessa vaikka kahdeksan mm. tuntia, joka on aika paljon nykypäivänä yhdelle pelille. Ja mulla itse asiassa kävi esimerkiksi Rustin kanssa silleen, että mä pelasin sitä jotain ihan semmoista vähän niin kuin alfa mä olin joo. aivan hypeissä siitä. Musta tuntuu, että pelasit säkin sitä. Ja joo, ja legacy versio Joo, sitä, sitä pelattiin ja sitten se muuttu, tuli ihan super iso overhaul siihen. Juh, kaikki oli ihan uutta grafiikkaa ja grafiikkaa ja se oli niinku ihan tavallaan eri peli melkein. Yeah. Jep. Ja... mutta se on suosittu peli, mä monesti meinannut, että mä sen, eli mm. aloittaisin sen uudestaan, mutta se ongelma on siinä se, että sun, sä tarvit liikaa aikaa siihen. Sä ensin Juh, ja siis luuttaat, keräät. pitää pelaa kerät. myöskin niinku kavereiden yeah. kanssa. Ja sit sun pitää siis sitoutua siihen. Joo. Se, että sä pelaat tänään neljä tuntia, niin tar se ei riitä. Sun pitää huomenkin pelaa neljä tuntia, että sä voit vaikka puolustaa sun basea ja muuta vastaavaa. Mm. Niin kyllä se nykyään on niin perhana vaikeata. Meidän pitäisi joku niin yhdet lanit vaikka vaan omistaa sille yhdelle niin, jep. pelille. Jep. En tiedä. Joku pelaa sitä niin jotenkin tosissaan, niin... niin, niin siinä, siinä niin kuin ainakin silloin joskus niin piti hirveästi luuttaa, että saa sitä kamaa, että se pystyt oikeasti pärjäämään niille jollekin mm. hullu, että Ja rakentaa jotkut hyvät muurit ympärille. Niin. On se kyllä. Voi että. Mutta nykypäivänkin peleihin liittyy paljon hyvin muistoja. Siis ei tarvitsisi mennä kovin pitkälle. Saattaa olla esimerkiksi CSK, kun avasi ensimmäisen kerran 2012. Niin kyllä mä muistan sen, kuin eilisen se, se, menu oli klunky ja kaikki oli jotenkin tosi hankalaa ja aset oli niin outoja. Ja, mutta sitten se oli, se oli, se oli jonkun uuden alku, koska sitä ennen oli pelannut vain 1.6 ja sitten se jälkeen vähän sourcee. Just kun olin päässyt sourceen sisään, niin tuli go. Mä aloitin, mä olin myöhännäis näin, ja sen, sen CS kanssa, joka on niin 1.6 ja Goon välissä ja se näytti tosi hyvältä ja verrattuna 1.6, se tosi siisti, semmoinen nykyaikainen, moderni, kirkas, hienot grafiikat. Ja sitten piti mennä go, se oli tosi outoa, mutta kyllä mä niinku, muistan silti sieltä niitä myöhäisillan otteluita, kun piti seuraavana aamuna mennä töihin, mutta oli niin jännää, kun siellä oli joku matchmaking-systeemi. Ei enää Aha. ollut sitä, että mentiin jollekin servulle, public servulle, niin kuin ennen oli aina menty niin sitten yhtäkkiä sieltä tuli vastaan viisi ihmistä ja sun joukkueessa on viisi ihmistä ja siinä joku, se oli niinku kilpailullista. Niin kyllä mulla niinku tulee, tulee edelleen semmoisia jotakin flashbackeja ja tietysti omat videot on aika hyvä aikakapseli myös. Niin on, joo ja siis itselle tämä niinku CS on yksi niinku semmoisista, mulla on niinku eka CS periaatteessa mitä pelas kunnolla, niin oli just CS Go. mulla ei tavallaan ole sitä, niin kun mä en niitä, sitä sourcea ja mitä siinä oli 1.6 mm. Jotain me pelattiin kyllä niin kavereiden kanssa ja niin mun kotona alaasteella niin siinä lanissa, kun mulla oli se. Mun muistan, että pelattiin niin kuin botteja vastaan sitä. Mutta CSGO oli itselle vähän niin kuin eka semmoinen kunnon CS, mitä pelas. Ja sitten niin kuin, siinä oli varmaan just sitä, että jokut oli niin, kuin niin nihkeenä sitä tavallaan vastaan. Ja... Joo, kaikki uusi on huono. Mm, mm. siinä oli aika iso siirtymävaihe. Joo. Kyllä se nyt on nyt se on kyllä, no viimeistään jo nyt se on kyllä ominut paikkansa siellä ja oh. moni on sitä mieltä, että pitäisi se tulla uusi. Niin, <laughs> sitten no koska joo, on koska koska se on yllättävän vanha peli, siis niin, CCS Go. Ja siinä on tosi vanha ja huono pelimoottori, mitä on tosi vaikea päivittää järkevästi. En mä tiedä, siis, niin, siis CS on vähän semmoinen peli, että no joo, tavallaan se voisi vaan päivittyä se kaikki pelimoottori ja nää siinä ja niin kuin vähän sitä hioa. En mä tiedä, jäisikö tämä sitten nykyinen versio siitä vähän niin kuin kokonaan pois vai, vai niin kuin tavallaan muovattaisiko siitä se uusi versio jotenkin, mm. koska jengi on investoinut aivan hulluja summia peliä, peliin, peliin, peliin muutamat keissit on ehkä e saattanut joku Eetu e sieltä avata, niin e tota en mä tiedä mitä, kuulostas vaan aika hurjalta, että se tavallaan peli hylättäisiin. ja ne on skinit jäisi sinne vaan ja tulisikin Joo. uudet keissit ja u uusi peli, johon ne alettaisiin sitä inventory keräämään mä pelkäänkin, että mitä sinne mm. tapahtuu joskus. Mm. Ja sama on niin kuin kaikista peleistä, aina kun mä ostan jotain uutta isoa kallista peliä. Mm. mä oon tottunut siihen, että pelejä saa nykyään kympillä, koska ne on noita Isä. early Mutta jos se joudut maksaa sit 35 euroa, niin tai tulee 60 euroa, tai, tai 60 tai 50. Euroa, mm. tai 50 euroa, niin kyllä tulee mietittyä, että onko tässä nyt mun rahalle, niin onko tämä väärti. ennen se oli sitä, sit sä otit sen ja sille mentiin, vaikka se peli saattoi olla huono tai sä oot ollut tosi vaikea ärsti, ärsytti, mutta sit sä olit ostanut sen sun viikkorahalla, miten sä olit hirveästi säästelyä keräällä, sillä mennään. No can do. Tänä päivänä sä voit refundaakin pelit, mutta on se kynnys silti isompi ostaa, kun on siellä kirjastossa se jo se useampi sata peli. To, toi on jännä. Tuossa to, to, tuohon liittyy varmaan ihan sikamoniakin moniakin juttuja sille, että onko ne omat standardit tavallaan noussut sille pelille koska nykyään ne 60 euron pelit voi olla oikeasti ihan surkeita siis Juu, myöskin. Ne voi olla ihan mitä vaan, ne voi olla hit or miss, niin. etenkin silloin julkaisupäivänä. Sitten no niin, siis iso, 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 iso päivitys, joka toivottavasti korjaa sen. Ja se niin kuin just onkin vähän nihkeetä niin kuin nykypäivänä, siis to tosi paljon oikeasti tavallaan miettii sitä, että no ostanko mä tämän nyt täydellä hinnalla vai sitten odotanko tavallaan sitä Neljä alennusta. kuukautta ja saan sen puoleen hintaan. Niin, saa ihankin e vitsin miinus 60 prossaa se, koska niin se menee yleensä. Jep. Sitten, niin kuin on on Steamissa ja monessa muussakin on semmoiset niin tietyt päivät tai joku summer sale, winter sale, mistä sitten oikeasti ostetaan niitä pelejä, vaikka ei nyt ehkä pelata. <tos> niin, <tos> <niitä> <tos> ne ostetaan, koska hei, tämä voisi olla ihan kiintoinen, otetaan vaan, se on niin halpa. Mm, ja sitten se on digitaalinen peli, mikä on jossain palvelussa X ja sä etes välttämättäkin välttämättä lataa sitä ai saa kyllä paljon. Mulle tuli tosi paljon oikeasti kaikkia viestejä. Siellä oli niin paljon mullekin tuttuja. Oli Tom Raideri, mä juh, muistan pelanneeni Tom Raideri. Oli Croc, muistatko sä krokia? Se on vähän ehkä semmoinen, Krok oli semmonen vihreä Kroko. Se näyttää vähän siltä Joshilta Marioista, mutta se oli vähän semmonen kuulimpi se Krok. Mä vähän sama, sitä. samaa henkeä kuin Spyro, siinäkin kirjailtiin timantteja, muistaakseni. ne Spyroja, nekin oli vähän semmoinen pleikkari. Ei kata, kun mulla ei niitä mm. konsoleita ollut. Että sit tavallaan sekin on niin jännä, että jollakin se määrittää se, että mitä sun vaikka isoveli tai isosisko on, on omistanut joku konsolin. Mm -hmm. sitten se vaan periytyy sulle, ja sitten se vaan kasvat tavallaan siihen, esimerkiksi vaikka pleikkariperheeseen tai, tai nessiperheeseen tai suoraan vaan koneelle. Se on, niin, se on, niin, jännä. Mulla ei ollut mitään sisaruksia, ja mä sain silloin pleikkarin, ja sitä kautta mä niin lähdin sille tielle, vaikka mun ensimmäinen oma konsoli olikin Gameboy, Boy. Mutta niin sen jälkeen no, yhtäkään nintendo laita omistanut paitsi nyt Switchin, Joo. Joka on tosi kiva kyllä. Mutta, just se, että musta vaan tuli pleikkarityyppi, ihmisistä tulee niin eri tavalla niin. alustojen ja tuoteperheiden jäseniä. Joo, ja oli ne sitten mitä tahansa ne pelit tavallaan just sillä alustalla, niin niistä tulee ihan uskomattoman tärkeitä sulle, ne jotenkin määrittää sun lapsuuden, sun niin kuin sen niin kuin, minkälainen susta tulee. Mä, täällä on muutamia pelejä vielä, mitä mä en niin kuin maininnut. esimerkiksi tämmöinen Team The Incredible Machine. Se oli semmoinen peli, missä niinku, siinä oli joku semmoinen ihan kummallinen tavallaan laite. Sun piti joku tyyliin pallo kierittää johonkin tiettyyn paikkaan, ja siinä oli kaikkea ihan kummallista tapahtua. Okay, Sitten muistatko Earthworm Jim? En muista Earthworm, en muista vaan Worms sit, mutta en tota. Earthworm Jim tuli, siitä oli myöskin piirretty. Se oli mun oh, ihan su okay. super en, en, muista. Se oli kyllä ihan niinku kova peli myöskin. Se oli mulle aika semmoinen tärkeä sellainen peli, jonka oikeasti omisti. Mm -hmm. Sitten uh, Red Alert, no, Red Alert. Command Conquer, pelit oli kanssa jossain vaiheessa tosi kova juttu. Uh, no sitten Diablo 2 on mulle semmoinen, minkä tavallaan pariin palaa edelleenkin. Just tuli remasterit siitä, sen mä vedin saman tien yhdeltä istumalta läpi tyyliin ja sit, sit, <set> asiai, <sit>, sit, <sit>, <siin> <sit> niin se taas jäi. Sit vaikka menee. kuinka paljon pelattavaa <sit> niin vaan, siis joo. niinku oikeesti, mutta ah, äh, pitäisi taas sitten mulla tulee semmoinen niin tasaisin väliä jonkun tietyn vanhan pelin niin kuin avaa. Ja nyt on hienoa, kun on tullut noita remastereita, Joo. niin niitä tavallaan kokee se vähän niin uudestaan. Ja, tota... Miten se meneekin niin, että tulee vaan jostain salamakirkkaalta salama taivaalta, se joku muisto jostain, ja sitten sä oot sille, hei nyt mä pelaan se uudestaan läpi. Joo. Nyt niin kuin moni toivonut multa esimerkiksi Sly Cooperia, mä aloin pelaamaan sitä pelikanavaa pari vuotta sitten, niin siitä on tullut taas tosi iso juttu, mikä oli monille niin kuin, suomalaisille nuorille iso homma niin 2000 milloin nyt ensimmäinen tuli, en muista, mutta joskus 2010 siinä ennen jälkeen, niin tuli tässä Sly pelejä niin se oli niin hyvä Suomi-duppi, jonka takia ne oli suosittuja, niin se, niin kuin, niistä tuli tosi merkittäviä monille, niin se on hauska, miten siitäkin on tullut iso juttu. Sitten taas mulla ihan yhtäkkiä tuossa joulutammikuussa lomailin, niin Pelasin vaan Rollercoaster niin se on huvipuisto rakennut simulaattori. Mä vaan vähän... pelasin, sen, niin kuin pelasin sitä yhtäkkiä 25 tuntia parissa päivässä, Joo, koska tuli vaan semmoinen fiilis. Joo, siis mulla oli vähän vastaava peli. Kyllä mä totakin oon pelannut, mutta semmoinen kuin Theme Park Joo, World. se oli... MUN mielestä myös pleikkarilla ja mulla joo. on siitä että yli pleikkarin yksi versio joo. alennuksesta, mutta se ei ehkä mulla taittunut konsoli niin hyvin, se oli parempi joo. tietokone. Se, se peli itse asiassa tuli mulla just siinä niin boksissa, missä oli niitä ihan super, super paljon pelejä. Sitten täällä, no mä luettelen täältä vielä pari. No, Age of Empires, se on niinku. cd se mm, Kaikki muu. Edelleen sen. ajankohtainen. Sitten täällä on tämmöinen kuin Karmageddon, oletko sitä pelannut? Ö, en, mutta mä tiedän sen. Juu, Joo, joo. Se, se oli aika pelottava, sellainen punainen kansi siinä. Kyllä, todella pelottavaa. Sitten oli Dungeon Keeper, se oli aika jännä, semmoinen niin kuin, joku tämmöinen alamaailman valtias, sitten siellä oli kaikkea örkkejä. no sitten Fallout, sitten Oddworld, Apes of Odyssey. Siitähän tulee kohta uusi. Siitä on tullut aika montakin uutta. No, vai ja tuli se just, jo? Tuli se just. Joo. No, se tuli jo. Joo. Se oli monelle myöskin kova Se, Se oli myös pelottava ja outo. Mä muistan, mä me demolla pelasin sitä. Muuten mä en ole sitä pelannut. Mä muistan pelkäsin sitä lapsena. Mutta sitten yksi, niin kuin aivan yksi legendaarisin, mistä oli Worms. Mä muistan sen päivän. Se oli joku mun synttäripäivä, kun mä sain Worms Armageddonin. Tota Se on bangeripeli. Mä sain sen synttäri Se oli niin upea hetki, mä muistan sen mun kerrossänky oli, tai siis semmoinen, teikö mulla oli semmoinen sänky, missä tarvi sänky on tarvi sänky, oli parvisänky, siellä ylhäällä oli se sänky, sitten siinä alhaalla oli tietokone. Datispiste. Se datispiste. Mä muistan sen, kun mä siinä niin kuin katoin sitä cd oh, se, se semmoinen keltainen, missä on se, se, se tota, ydinmerkki. Ja mä, jotenkin mun oli synttärit just siinä päivänä. Mä jotenkin mua jäi vähän se, kun mä en niin kuin ehtinyt asentaa ja pelata rauhassa sitä. Niin kuin piti synttärit viettää. Piti, piti synttärit viettää. Mutta katsoppa, mikäs täällä on. Worms World Party. Tämä oli vielä ihan, ihan jees. Sitten tuli Worms 3D. Se oli vähän ehkä, se ei ollut se niin. Se ei enää on... niin siisti. Tota World Party mä en muistaakseni ole pelannut. Joo. Tämä on, Armageddon siis, niin on ihan kuin Armageddon, mutta tässä oli ehkä vähän enemmän asioita Uusia asioita, tai joo. Uusi ja uusia sille. Moni muisteli mun Instagram DMissä just niitä Worms-huutoja. Joo, ja oli se se halleluja bomb. kato, system requirement Pentium 11 364 megabittiä ramia, 3D card, se on 3D Windows 9X, eli 9 X, eli 95 tai 98, myöskin Windows ME tai Windows 2000 menee. Mm. Mutta katsoppa vähän tätä. Tämä on niinku se legit niinku kotela, missä mä oon tämän ostanut. Näetkö siinä mitään autoa? Tämä on vähän huonolaatuinen tämä printti tässä. Aja, oh, Joo, tämä Voit, on vähän Voitko, voitko tota noin, pystytkö niin kuin arvaamaan, että minkä, minkä, takia siinä saattaa olla ehkä vähän sellainen niin kuin tulostetun näköinen Tämä on varmaan, kuvio. onko tämä sellainen piraattipeli, mikä olet saanut? Saatko tämän lahjaksi? Vai Mä olen sen itse ostanut. Tän sä ostanut itse, joo. Mielestäni. Joo, niin, niin Armageddon tuli lahjaksi. Joo. Tässä World Partyssa erittäin heikko resoluutio tuossa kuvassa. Mistä sitä on ostettu? Ei se vaan olisi nostettu Viron mustasta marketista. Ai, musta, musta meremarket tai joku, joku tämmöinen. musta, musta, ennen musta siellä, siellä. Siellä oli piratismi paljon juttuja, niinku Paljon feikkivaatteita. Ja siis ja sit, mä, muistan, mä muistan, että mä sinne, siellä oli semmoinen tota kansio. Siellä oli semmoinen kansio, mistä sä selailit. Siellä oli niitä niinku pelien kuvia. Ja myöskin musiikki. Mm. Mä ostin sieltä muistaakseni ton ja Kentin levyn. Okay. Kent, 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 joo. Ja sitten se kävi tekemään se jossain vai? Siis siinä kävi silleen, että mä valitsin se, että joo, hei, mä haluaisin ton Kentin CDn ja sitten ton Worms World Party. Mm. Sitten näin, joo, okei, okei, oota hetki. <laughs> joo, sit se käytiin tekemään. Tai siis se varmaan tilattiin nopeilla Joo <laughs> Jostain, jostain. Tai en mä tiedä mistä se tuli, mutta joo, se tuli se, vaan tuli. tuli. se oli vähän lämmin. tuore kirja joo, meni. <laughs> kyllä, vähän lämmin vielä, kun oli ollut siellä jossain, en mä tajunnut <laughs> Jou, sitä. Joo, ei ajattelin, että kuin siistiä, että kui se siisti, hakee sen takahuoneesta. Joo. joo, ja sitten tota mä muistan, että siis mun isä sanoi, että että kun me oltiin oltu siellä Virossa niin se oli tyyli viikko sen jälkeen kattelu uutisia niin se oli siellä uutisissa nähnyt sen tyypin, joka <coughs> joka mulle myi niitä pelejä ja seideitä se oli siis pidätetty. <tos> <tos> mä siis muistan näemmän sen tarinan, että mun niinku Faija kertoi mulle tämmöseen. Kuinka, että, niin kuin, että, joo, vitsi, oli se jätkä, jolta me ostettiin niitä juttuja. Wow. Mä, mä, olin silleen ihan niin. fiiliksissä, oli ihan huikea se joku musta market tai meren market, mitä näitä nyt oli. Mm. Siinä ihan sataman niin kuin lieppeillä oli muuta. Ja siellä niin oli tämmösiä, mitä vaan. ja siellä, halvalla. Joo, siellä oli, oli cd oli pelejä, oli niitä huikeita jotain no fear leppi, lippiksiä siellä ja reppuja. Kuppareita. joo, ne, ja ne, oli todella no halpoja. Fear. Joo mutta ne oli oikeasti varmaan kaikki jotain piraatteja. Oli, oli. Ei kai nyt kamaa myynyt. Ne oli aina niin halpojakin. Joo, no. se, mutta en mä tajunnut sitä. No, mä olin ihan, siis, ihan skidi. Niin mä olisin sit... ollut ihan samalla tavalla tuossa tilanteessa, jos mä olisin ostanut. Mä muistan käyneeni kyllä siellä itsekin, mutta joo. en mä muista, että mä olisin ehkä ostettu mitään. Mutta joo, mä, mä olisin joo. ollut aivan niin kuin sinäkin. Mutta kuin siistiä, että sulla on tämmöinen pidätystarina nyt kerrottavaksi. Että joo, se tyyppi, siis joka se... myy mulle, niin se pidätettiin. Joo, mun se näkyi jossain uutisissa. Oli kuulemma äh. niin kuin isä sitten nähnyt sen, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta Niin vai oliko se sun isän joku tapa sanoa, että hei, me tehtiin väärin? En mä tiedä, mutta se sanoi, että se oli jossain uutisissa nähnyt klipin, kun siellä oli tehty joku ratsia sinne, sinne, missä me oltiin just oltu. Ja siinä mun kentin CDssä, mä kuuntelin sitä tosi paljon, mutta siinä niin kun tasaisin kuuluu sellainen pieni naksutus. Okei. Mutta silti sitä kuunneltiin, siis se oli vähän joku veden... Ei, oli uunistu, se, pikkusen se, pieleen se poltto. Niin... se Nero Burning ja, Rom oli tehty Se oli pettänyt se oli todella pahasti pahasta. Siinä kuului sellainen pieni glitsi niin kuin ihan tasaisin <laughs> väliajoin, mutta silti mä kuuntelin sitä aivan hulluna. Ei, aika Aika Onkohan, tuleekohan joku mut pidättää? En mä usko, sen. musta tuntuu, että rikos on vanhentunut. Sitten on niin. varmaan niin kauan. Pysystä mutta... Sitä ei ehkä tiennyt mitä oikeasti siellä. Niin, niin kyllä. Mutta jotenkin luotti, että joo, joo. Totta kyllä, kai. Joo, aito, joo. Mm. Toi, on, toi on jotenkin tuossa on sitten jotain, että oli tommosia, mä muistan, että monilla mun kavereilla saattoi olla semmoisia konsoleita, mitkä, mihin ollaan ostettu joku palikka, millä pystyy sitten olla piraattipelejä pleikkari se, niin, se ei, ollut niin, se tota, niin uh, helppoa ei, konsoleilla. Ei. Siihen on ihan kuviritti jonkun lisäosan, Joo. joka asennettiin sinne taakse. Ja sitten se aina unlockkasi kaikki. Joo. Ja sitten saa si sai hirveän läjän bele. Mä muistan, siis Muistan kyllä, että kaveriltakin on jonkun pirattipelin saanut joskus, ja sitten siihen oli joku semmoinen CDK-generaattori, mm, niin kuin myöskin, ja sitten vähän virus turvaa ehkä vähän saattaisi saattaa <kuturessi> varotella, niitä varotella mut mut se on pieni hinta, jos saa ilmaiseksi pelin, niin, Lii, se oli pieni hinta se, se, joo, että oli. se vähän varatteli. <kuturessi> sitä niin kuin oli kyllä paljon myöskin, että jostain kaverin kaverin kautta saatiin sitten joku pe pe peli, mikä poltettiin kaverille toiselle, että se oli aika, aika hurjaa meininkiä, mutta nykyään mun mielestä piratismi ylipäätään on niinku vähentynyt aivan super paljon ihan senkin takia, että pelien ostaminen ja hankkiminen on superhelppoa. Se on helppo ja edullista. Ja ja... Se on edullista, se on helppo lataa koneelle. Ja sä tiedät, mitä sä ostat, ja sä pystyt myös hyvin palauttaa myös digitaalisista peleistä, ne pelit takaisin saada rahatkin. Niin, mistä. sekin. Ja sitten just, että niinku musiikkiakin pystyt kuuntelemaan vaan Spotifysta niin paljon kuin Joo, haluat, se on liian helppoa. Niin ja on suoratoista palvelutta tänne sisältöä. Niin on, mm. niin on. YouTubesta saat vielä niinku ihan ilmaiseksi niitä biisejä kuunnella. Yep, yep. On, on se mennyt. Tämä maailma kyllä hienoksi Ihan on helppoa. Niin on. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla tavallaan kaikilta tämän podcastin kuuntelijoilta, etenkin sinne YouTube-puolelle, pysty jättää kommentti, että minkälaisia muistoja teillä on? Niin kuin ne nostalgisimmat lapsuuden muistot pelien parista. Oli ne, ne lautapelit, pihapelit tietokonepelit, konsolipelit, olisi vaan tosi hauska kuulla. Se tekee hyvää vähän muistella vanhoja. Totta kai myös välillä se on haikeaa muistella jotain vanhoja. Et silloin ehkä oli asiat toisin, joillekin paremmin, joillekin huonommin, mutta sitten välillä tekee ihan hyvää vaan muistella, ettei ei unohda sitä. Koska mm. ne on kuitenkin niitä hetkiä ollut, ehkä ne ensimmäiset pelihetket oli se lautapelien tai mikä tahansa parissa, niin ne on saattanut muovata meistä sellaisia, kun me ollaan, niin kuin Ville sanoi aikaisemmin, just, tosi hyvin. Just näin, kyllä se niin kuin, tietokoneet ja kaikki niin kuin, nämä jotenkin liittyy niin vahvasti yhteen, että se niin kuin, oma no osaista on... Ne meidän identiteettiä. Joo, joo, se on siis todella vahvasti niin kuin, lapsuudesta saakka ollut kaikki niin kuin, nämä tietokoneet ja kaikki siihen liittyvät. Ja kaikki nämä, siis näistä on niin vaan hu huikeita muistaa, että näitä on... Niin kuin, Tosi kiva jutustella näistä ja muistella. Kyllä. Kiitos Ville, että muistelit mun kanssa. Teki hyvää, ja nyt mulla on parempi olo. Joo, pääsi jotenkin semmoista kuonaa. Vähän niin kuin, <laughs> niin kuin käy. Joo, Vähän joo, semmoinen fiilis. Kuonaat aineet lähti liikkeelle. Joo, kun joo muistelin. Jotenkin semmoiset niin muistot, <laughs> niin muistot, <on> lukot <laughs> avautu. Ne sakrat. Ne sakrat, mistä sä aina puhut, vaikka et sä vieläkään tiedä, mitä ne meinaa. Enni. Tota. Ville, sun täytyy ottaa noin levyt syynäykseen. Joo, niin pitää. Mua etenkin kiinnostaa, että mitä täällä, mitä täällä tota, Top Secret, top Something secret. 1 ja yeah, Shit, shit. <laughs> levyllä on. Täällä on varmaan jotain tosi mielenkiintoista. Mm. Varmasti. Sun täytyy myöskin se. kuunnella nämä mun biisit, mitä mä oon niin, tehnyt. Niin, minkälainen sun on. Mu Ehkä jo, sieltä voi tulla jotain biisejä, mitä sä et muistanut ja se, että sä oot digannut, ja siihen voi liittyä kuin hauska muista. Musiikkikin, jo, jo. se kätkee sisäänsä paljon hyviä muistoja. Niitä kuunnellaan niitä tietynlaisia biisejä ja muita tietyissä tilanteissa. Mun pitää kyllä hakea näitä vielä lisää kotoa, koska näitä riittää näitä se edetä vaikka Jäämme me sitä, sitä videota, jäämme odottelemaan. Hei, kiitos todella paljon Villelle, että olit mukana. Taas kerran. Ensi kerralla kun nostalgisoidaan jotain, niin sitten voitaisiin nostalgisoida vaikka vanhoja televisio tai herkullisia ruo- mitä ei välttämättä nykypäivänä enää saa, mutta ne on sitten taas joskus lähitulevaisuudessa. Kiitos todella paljon tämän podcastin kuuntelemisesta. Ja tämä ihmistä siellä YouTuben puolella ja kommentoi osallistu keskusteluun ja kaikki kuuntelupalvelun tyypit. Olette mahtavia. Muistakaa seurata Edcastia siellä, missä ikinä kuulettekaan näitä sulosointoja. Kuullaan taas ensi kerralla. Moro. Moro.